Iltaa vaan kaikille. Mun nimi on Ismo Hottu ja toimin täällä Pelastusopistolla sammutus- ja pelastustekniikan opettajana. Tänään aiheena on täydentävät sammutustekniikat. Näitä asioita on sivuttu tässä webinaarisarja-aikana ja nyt vedetään vähän yhteen näitä asioita. Ja tässä on tämmöinen kaksiosainen meidän tämä esitys, että mulla on tässä tämä esitys ja sen jälkeen sitten Keijo Kangastie esittää myös näitä samoja asioita sitten käytännön toteutuksena, mitä ne tuolla omassa toimintaympäristössä on tehnyt, niin Keijo kertoo niistä omista kokemuksistaan sitten. Lähdetään liikkeelle. Eli tämän luennon jälkeen, mitä tässä nyt mulla on tämä luento, niin tämä on hyvin pintapuolinen, eli mitään tarkkoja tekniikoita ei käydä, tai näitä tekniikoita kovin tarkasti käydä läpi tässä näin, että käydään niin toimintaperiaatteita, ja ajatus on se, että tämän luennon jälkeen teillä on käsitys näistä sammutuslaitteista, ja tietysti joillekin, jotka ovat enemmän ollut näiden kanssa tekemisissä, niin voi olla todella hyvä käsityskin, mutta tämän luennon jälkeen niin käsitys jää tämmöiselle yleiselle tasolle, ja tervetuloa sitten Pelastusopiston täydennyskoulutukseen. Uudet ja täydentävät sammutustekniikat kurssille syksyllä, missä näitä asioita sitten harjoitellaan tuolla harjoitusalueella. Mutta käydään näitä alkusammutustiedusteluun liittyviä ja sitten näitä sammutusleikkuriin, UHPS ja painevahtojärjestelyihin liittyviä asioita käydään tälleen yleisellä tasolla läpi tässä näin. Katsotaan pistosuihkuputken, pistojauheputken sekä sammutussauva ja varisammuttimen käyttöperiaatteet ja muutamia videoita. Siitä koostuu tämä luento tässä näin. No, jos puhutaan näistä täydentävistä sammutusmenetelmistä, niin tässä on sama dia, mikä oli tässä webinaarin alussa. Puhuttiin näistä sammutustekniikoista ja kuinka sisäsammuttaminen altistaa. Tuossa on ruotsalaisten tekemä tutkimus, ja sehän altistaa tutkimusten mukaan, ja jos me ulkoapäin tehdään sammuttamista, niin altistaa vähempi ja altistaa niitä savusukeltajia vielä vähempi, kun tehdään semmoinen ensi-isku sitä ulkoapäin. Ja näin ensi-iskut ja sammuttamiset, niin ne on yleensä niitä täydentäviä sammutustekniikoita. Eli tässä on niin kuin tutkittu tätä asiaa, niin tässä pohjalle niin kuin perusteita tälle asialle. Ja nyt täytyy sanoa, että on näköjään tehnyt tepposet mulle tuossa tuo yksi kalvo, mutta siinä on täydentäviä sammutustekniikoiden näiden mahdollisuuksia pohdittu, niin mun pitää melkein ulkoa tästä, kun tuommoista sillisalaattia tuossa noin, mutta ajatusmaailma on se, että nämä täydentävät sammutustekniikat, ne olisi niin kuin silloin 2016, kun meillä oli projekti, niin siinä mietittiin, että näillä täydentävillä sammutustekniikoilla niin saadaan nopeasti se palo hallintaan, varsinkin sellaisissa kohteissa, missä on pitkät selvitysmatkat. Ja lähinnä oli ne käsisammuttimet, mitä oli käytössä silloin, kun aloitettiin tutkimaan näitä niin sanottuja täydentäviä sammutustekniikoita. Tällä hetkellä meillä ne sammutustekniikat on tämän 8 vuoden aikana oikeastaan niin muuttuneet niin, että meillä on tämmöisiä sammutussauvoja ja varsisammuttimia, jotka voisi sanoa oikeastaan niin, että nämä täydentävät sammutustekniikat on jo teholtaan sellaisia, että ne ei ole enää semmoisia välineitä, joilla tehdään sammutusta, jos ei niin muuta mahdollisuutta ole. Eli aika on mennyt siinäkin eteenpäin. Eli täydentäville sammutustekniikoille on nyt aika kova sija nyt tällä hetkellä, kun katsoo tätäkin tutkimusta, mitä tässä on. Mä hyppään tuon yli, kerroin sen juuri äsken tuossa sen asian, mikä oikeastaan tuossa diassa oli. No sitten mennään näihin sammutustekniikoihin. Tämä on tuolta sitä julkaisusta otettu tämmöinen jaottelu. Ja tässä on niin koottu meidän sammutustekniikoita sitten eräällä tavalla tuon julkaisun sisällön mukaisesti. Ja jos mä voisin täältä käydä läpi näitä
näitä sammutustekniikoita, mitä tässä nyt sitten on esillä, niin tämä sisäsammutustekniikka on meidän tämä perinteinen ZUP pienpisarasammutustekniikka, ja sille sitten on sisältöä lisää tullut sen tekniikan osalta, niin kuin Ville tuossa kävi läpi, että sen suihkuputken monipuolisempaa käyttöä, ja tällä hetkellä me käytetään tämmöistä termiä siitä kuin sisäsammutustekniikka, mutta tämä on se tuttu ja turvallinen savu sukeltamalla tehty no en tiedä onko se enää turvallinen, jos puhutaan altistumisesta, mutta se mikä on aina opetettu ja minkä mukaan sitten mennään, ja se on ihan hyvä ja se me osataan. Sitten on tämä siirtymäsammutustekniikka, tästä oli webinaarissa jo puhetta. Tämä siirtymäsammutustekniikka oli vähän huono nimi sinällään, koska tässähän sprinklattiin avonaisesta ikkunasta sinne palavaan tilaan kattoon suoralla suihkulla, jyrkällä kulmalla, ja laitettiin se suihku sinne kattoon niin, että se siroutuu sieltä ja pirstoutuu. Ja tuli tämmöinen sprinklaava vaikutus. Tämä on suora käännös, tämä siirtymäsammutustekniikka, ja se sinällään ei kuvaa sitä tekniikkaa, mutta siihen pitäisi keksiä ehkä parempi sana sille tekniikalle. Miksi se on siirtymäsammutustekniikka, niin se alkuperäinen idea on siinä, että tehdään ensi-isku sitä ikkunasta ja siirrytään sitten sisäsammutustekniikkaan, ja siitä johtuu sen nimi siitä. Sammuttaminen suihkuputkella ulkoapäin, siinä ei ole meille mitään uutta. Sitten on sammutustuuletus alipaineella, ylipaineella. Näistä käytiin myös webinaarin aikaisemmissa vaiheissa käytiin nämä sammutustuuletukset läpi. HYP-toimintamalli, eli sammutustuuletus ylipaineella kerrostaloissa. Viime webinaariaihe oli tämä. Helsingissä on tämä malli ollut käytössä vuodesta 2007-2008 lähtien. Järeät suihkuputket ja maavesitykkisammutustekniikat, niissä ei oikeastaan sen kummempaa muuta kuin, että veden virtauksesta käytiin silloin webinaarissa aikaisemmin läpi se, että kun meillä on tällaisia automaattikärjellä olevia maavesitykkiä ja sitten näitä järeitä suihkuputkia, niin niissä saattaa sitten se sammutusvesivirta ollakin yllättävän matala, jos pistetään liian maltilliset pumppupaineet, koska se kärki pyrkii pitämään sitä suihkupainetta. Ja meillähän oli tämmöinen yksi tapaus, missä otettiin videolle se, että tuossa maavesitykissä olikin virtaus vain 670 litraa minuutissa ja oletusarvo, että melkein 2000 litraa, niin siinä oli se, että se kärki toimii. Niin kuin se kärjen kuuluu toimiikin, mutta se käyttäjät ei sitä osannut käyttää. Täydentävät sammutustekniikat. Tämä oli tämän päivän aihe täällä mustalla. Tänne on tehty jaottelu sitten näistä täydentävistä sammutustekniikistä. Alkusammutustiedustelu webinaariaiheena oli 21. päivä helmikuuta. Käytiin aika hyvin läpi. Tänään käydään pistosuihkuputket, pistojauheputket, niiden toimintaperiaatteet, samoin tämä painevaahto, UHPS ja sammutinleikkurit, varsi- ja sammutussauva katsotaan tänään tuossa, ja käsisammuttimet ja heittosammuttimet, niin näistä oli myös meillä sitten aikaisemmin webinaarissa hyvin kattava esitys. No mitäs ne täydentävät sammutustekniikat sitten on, mitä me voitaisiin nyt niin ajatella niitä, niin tässä on oikeastaan kuvattu niitä tekniikoita. Täällä on UHPS, Cobra-sammutinleikkuria, eli sammutinleikkurit yleensä. Cobra on tämmöinen yleinen leikkuri, mikä on meille kaikille tuttu, mutta niitä on muitakin merkkejä tarjolla. Heittosammuttimet, pistojauheputket, pistosuihkuputket, sammutussauva, varsisammutin siellä, painevaahto, käsisammuttimet ja sitten esimerkiksi Ontelopaloissa Ronkaisen Juha kävi viime keskiviikkona näitä asioita läpi, niin tässä on tämmöinen pistosuihkuputki, mikä on kiinnitetty tämmöinen RH-pusheri ja
voidaan työntää sitten sinne yläpohjaan sitten alakautta. Esimerkiksi tämmöisiä voisi ajatella, että niitä on niitä täydentäviä sammutustekniikoita. No kerrataan tässä tätä alkusammutustiedustelua. Se on tärkeä asia. Villekin kävi tuossa läpi sitä alkusammutustiedustelua. Niin tosiaan niin kannattaa katsoa tuo webinaari 21.2. Siellähän käytiin tätä alkusammutustiedustelua läpi ja mä otin tämän dian sieltä sitten, tiivistin tähän yhteen diaan muutamia tärkeitä asioita sitä alkusammutustiedustelusta. Alkusammutustiedustelu liittyy epävarmuustilanteesta, pitää ottaa työturvallisuus huomioon, sitten pitää muistaa, että käsisammuttimen sammutusteho on rajallinen, ja sitten tärkeä asia, joka on täällä viimeisenä, mutta ei vähäisin, savusukellusta vai alkusammutustiedustelu. Ja tämän asian Villekin otti esille tuossa omassa esityksessään. Hyvin tärkeä asia, jos tehdään alkusammutustiedustelua sellaisessa tilassa, missä pitäisi oikeastaan savusukeltaa, niin se on ikävä tilanne semmoisen tilanteeseen joudun. Eli se pitäisi niin olla selkeää, missä vaiheessa voi tehdä ja missä ei voi tehdä ja missä pitää perääntyä sitä alkusammutustiedustelusta. Mut näihin löytyy vastaukset sitä webinaarista, joka oli helmikuussa. Samassa webinaarissa käytiin läpi sitten, miten alkusammutustiedustelu tehdään sitten siinä tilassa, kun ollaan palavassa tilassa siellä ja ollaan menty tekemään sitä alkusammutustiedustelua sinne, siellä palaa joku alkupalo, miten palo rajoitetaan ovelta, palavan tilan ovelta, sammutetaan ja sitten sieltä ulkopuolelta. Ja näistä löytyy esimerkit, niin en niitä tässä tänään lähde kertaamaan sitten, koska ne on jo kerran käyty läpi siellä. Vähän huomioon. No sitten palovisiikkaa ja muutama dia, ei tässä ole kuin 3 diaa tätä palovisiikkaa, mutta tämä on tärkeä asia itse asiassa, nämä sammuttamisen perusteet ja palamisen perusteet, koska näitä joutuu ja pitää aina pohtia siinä vaiheessa, kun meillä mietitään jotakin sammutustekniikkaa tai sammutuslaitetta tai sammutetta, että miksi se toimii tai miksi se ei toimi, niin niihin löytyy selitykset täältä teoriasta. Ja nämä kannattaa muistaa sitten ihan yksinkertaisesti palamisen edellytykset, liekkipalon edellytykset, heikkupalon edellytykset. Nämä kannattaa muistaa esimerkiksi, jos otetaan aerosolisammutin esimerkiksi, niin se vaikuttaa tähän häiriintymättömän kemiallisen reaktion, eli liekkipalo sammuu, mutta ei heikkupalo. Ja kun tila tuuletetaan ja sieltä sitten se aerosolisammute häviää pois, niin se heikkupalo muuttuu liekkipaloksi ja näin se palo pääsee taas liikkeelle sieltä, etenee, jos ei tämmöistä asiaa tiedetä. Tai sitten esimerkiksi sammutetta käytetään niin, että sammute ei mene sinne, minne sen pitäisi mennä, niin sammuttaminen ei ole mahdollista. Tämä kannattaa muistaa. No sitten pisarakoko ja pinta-ala, sen pisaran pinta-ala. Tämä on tärkeä asia, kun puhutaan hetken päästä Cobra UHPS-sammutuslaitteista, eli sammutusleikkurista ja UHPS-sammutuslaitteista, niin pisarakoko on merkittävä siellä, koska nämä laitteet perustuu siihen, että pienestä vesimäärästä saadaan pieniä pisaroita paljon, ja kun pienien pisaroiden pinta-ala lasketaan yhteen, niin se pinta-ala on huomattavan paljon suurempi kuin sellaisilla pisaroilla, jotka ovat isompia. Jos me katsotaan tätä kuvaa täällä näin, että jos 1 litra on vettä ja on pisara, jonka halkaisija on 1 millimetri, niin pinta-ala on 6 neliöä niillä kaikilla pisaroilla, jotka tulee sitä litrasta. Mutta jos se on 0,01, niin se on 600 neliöä, eli pinta-ala on hurjan paljon enempiä. Tämä pinta-alalla on ratkaiseva merkitys siihen, että kuinka nopeasti ja tehokkaasti se lämpö sitoutuu siitä savusta sitten tähän veteen, eli kuinka nopeasti se jäähtyy. Eli sillä on iso merkitys.
Ja siihen perustuu näiden laitteiden kyky ja teho tähän pieneen pisaraan. No vertailun vuoksi sitten kun puhutaan pisarakoosta, niin sitten sisäsammutustekniikassa meillä on vakiintunut tämmöinen 0,35 pisarakoko ja tässä todistetaan sitten tässä näin diagrammissa, että miksi se on hyvä, niin tästä kun me katsotaan 0,35 ja mennään tätä punaista linjaa ylöspäin, niin me nähdään, että yli 70% käytetystä vedestä höyrystyy, mikä on se meidän tavoitekin. Hukkaa menee tuommoinen alle 20% ja lattialle kulkeutuu alle 10%, eli hyvä pisarakoko siihen sammutustekniikkaan, että jos se pisarakoko olisi isompi, niin huomataan, että se höyrystyneen veden määrä on vain 40% ja lattialle kulkeutuu suuri osa. Vastaavasti, jos se pisara olisi todella pientä, niin hukkaa menee yli 80% siinä sammutustekniikassa. Eli pitää huomioida se, että eri sammutustekniikoissa tuo pisarakokokin vaikuttaa eri tavalla sitten. Eli tämmöisessä sisäsammutustekniikassa tuommoinen erittäin pieni pisara, niin jos me katsotaan, niin se ei olekaan kovin hyvä. Sen takia meillä on tuommoinen vakiintunut pisarakoko siinä ja se toimii hyvin. No, tämä on sitten palofysiikkaa. Vielä yksi tärkeä asia näistä pisaroista, ja tämä on tuolta Jukka Vaarin kirjasta täältä. Jukka Vaari on tehnyt tämmöisen kirjan tästä sammutustekniikassa. Tämä on tämmöistä hyvin matemaattista painotteista tämä sisältö täällä näin, ja siellä on perusteltu sitten näitä asioita, mutta sieltä löytyy hyvä tämmöinen asia, minkä käytännön kaverikin voi allekirjoittaa ja heti ymmärtää siinä, niin on näiden pisaroiden vaikutukset. Ja näistä nyt ei tarvitse teidän opetella tällä hetkellä, kun katsotte tätä, että mitä näillä pisaroilla on vaikutusta näissä, mutta jos muistaisitte edes sen, että täällä on useita vaikutuksia, missä se vesipisara pitäisi olla. Täällä on 5 kohtaa täällä näin, missä ne pisarat pitäisi olla. Ja nyt me katsotaan niin tämä kakkoskohta, ehkä meillä on se, mihin me ollaan ehkä liikaa sitten sitä painopistettä laitettu siinä sammutuksessa. Pisarat kuumissa kaasuissa, me osataan jäähdyttää ja laimentaa niitä palokaasuja tosi tehokkaasti. Mutta osataanko me pisaroita laittaa myös niille muille pinnoille, jotta se sammutusvaikutus on riittävä. Keijo Kangastiala on hyvä tuo viimeinen kuva, minkä se näyttää tuossa omassa esityksessään, niin siinä voi miettiä, että minnekähän ne pisarat menee siinä viimeisessä sammutuskuvassa. Ei ainakaan niihin paikkoihin, missä tämä dia toivoisin niiden menevän. Tuossa muuten on tällä viikolla tämmöinen viestiketju tuolla sammutustekniikoista, niin täällä, jos katsotaan täällä alakulmassa, otin sen tuonne kuvana mukaan. Tämä Paul Greenwood on tämmöinen operatiivinen kaveri noissa sammutustekniikoissa, mutta myös tämmöinen palontutkija tuolla Englannissa. Ja hän väittää täällä näin, että tuolla Briteissä on palomiehiä, useita palomiehiä kuollut siitä, kun ne käyttää tätä pulssisammutusta, eli tämmöistä pienpisarasammutusta tai mitä me käytetään siitä niin pienellä vesimäärällä. Aika kova väite täällä näin, mutta jos me ymmärrettäisiin käyttää sitä vettä tälleen kokonaisvaltaisemmin, tai he ymmärtäisivät täällä käyttää tuolla, missä on tapahtunut näitä onnettomuuksia, niin voisi olla paremmat edellytykset. Meillähän työtapaturmia ei ole näissä sattunut pahempia, mutta aina läheltä piti tilanteet, ja pitää muistaa sitten myös sammutustekniikoissa ottaa huomioon, että ei pelkästään jätetä tälle asteelle sitä sammutusta siellä, eikä se ole niin tehokaskaan, kun me jätetään se tähän. No se oli siitä palofysiikasta, ei sen enempää, ja nyt lähdetään katsomaan näitä laitteita varsinaisesti. Siinä on korkeapainesammutuslaitteet ja nämä korkeapainesammutuslaitteet tosiaan perustuu siihen, että ne erittäin pientä pisaraa tuottaa, niin kuin tuossa sitä teoriaa pohdittiin,
sitoo tehokkaasti lämpöä. Ja kun ne tuottaa tehokkaasti, tai ne on tehokkaita sen pienen pisaran takia, ne tarvii pienellä vesimäärällä, ne selvii pienellä vesimäärällä. Ja siihen tämä idea niin kuin perustuu. Eli ne tarvii vähän niin kuin sitä vettä. Cobra-sammutinleikkurissa, niin kuin tässä on 65 litraa minuutissa, UHP:ssä täällä 38 litraa minuutissa. Eli aika vähän vettä, jos verrataan siihen, mitä normaalista työjohdosta tulee. Ja toisaalta sitten ongelma on se, että se pieni vesivirta, niin se ei välttämättä riitä sitomaan sitä suurta lämpömäärää siellä, jos se paloteho on kovin suuri sitten siellä kuitenkin, koska sitä vettä tarvitaan määrällisesti sitomaan sitä lämpöä. Ja tämän pienen vesivirran vuoksi korkeapainelaitteella ei voi turvallisesti savuskella. No, otetaan yksi esimerkki korkeapainelaitteista tässä, sammutinleikkuri. Ja jos me ajatellaan tämmöistä sammutinleikkuria, niin ensinnäkin työturvallisuus siinä erittäin korkea suihkupaine 300 baaria, niin kaikki ymmärtää, että se on vaarallinen väline. Ja tässä, jos me katsotaan tätä, tässä on Cobra-sammutinleikkuri, yläpohjaa jäähdytetään siinä, niin kun pieni pisara menee tuonne sisälle ja sitä sinne tarpeeksi pitkään laitetaan, sitähän pitää panna minuutteja sinne, niin se sammutusvaikutus siinä ontelotilassa on todella hyvä. Mutta jos me katsotaan näitä alakuvia täältä, niin jos katsotte tätä talonpolttoharjoitusta pelastajien harjoituksissa joku vuosi sitten, niin ikkuna on rikki, liekkiä tulee todella paljon, tuoltakin tulee toisesta ikkunasta. Nyt kun kaverit laittaa tuosta Cobralla 65 litraa minuutissa vai vettä tonne, se samalla höyrystyy heti tuossa kuumassa liekissä ja se jäähdytysvaikutus jää paikalliseksi ja sillä ei ole tämän rakennuspalon sammuttamisen kannalta kyllä varmasti suurtakaan merkitystä, mitä ne kaverit tässä nyt tekee. Kaikki ymmärtää sen tässä näin. Tässä tämä käy liian köykäiseksi tämä vekotin tässä näin, vaikka se on erittäin hyvä määrityssä paikassa. Tuolla on tuommoinen omakotitalon yläpohjaa on mennyt palo ja se on aika voimakas, se tulee läpi tuolta jo, niin kuin näette, tuolla näkyy tuolta noin. Tuossakin se Cobra on. Cobran vesivirta ei varmaankaan riitä tuossa ihan tohon tilaan nyt näin. Et siinä on omat rajoitteensa on siinä käytössä ja ne pitää ymmärtää sitten mihin ne toimii. Mä voin katsoa tuosta pelastajien harjoitus ja näkyykö jo video? Jes, kyllä näkyy. Ja ääni ei varmaan kuulu. Ei niin. Joo, tässä meidän harjoituksissa niin käytetään näitä täydentäviä sammutusmenetelmiä, niin kuin tässä on pelastajien tämmöinen talonpolttoharjoitus vuodelta 2019. Ja tässä nyt nähdään, että kuinka hyvin vaikuttaa. Ei tarvitse montaa minuuttia laittaa tuommoinen ensi-isku sinne. Tehdäänkö se Cobralla vai pistosuihkuputkella? Tässä tehdään Cobralla. Tämän jälkeen, kun tämä ensi-isku on tehty, niin sammutuspari, joka menee tuonne sisälle, niin niillä on paljon helpompi sillä työskennellä. On se valoteho siitä saatu kovin teho pois. Ja siellä jää sitten sammuttaminen vähän helpommaksi ja altistuminen vähenee. Tutkimuksissakin on todettu tuossa aluksi, todettiin se, mitä ruotsalaiset oli tutkinut. No sitten on tämä UHPS. Mitä ero tähän tuohon edelliseen laitteeseen, tämäkin on korkeapainelaite, niin on siinä, että tässä on suihkupaine, on se 100 baaria, sillä ei voi läpäistä seinää, kattoa, ei riitä. Toki on myös näihin saatavissa semmoisia lisälaitteita, eli abrasiivi saadaan tähän mukaan, jolloin siihen saa sitä leikkaavaa ominaisuutta. Mutta tässä, mikä tämä opiston malli on, niin meillä ei tämmöistä peistä ole tässä, missä olisi abrasiivi mukana. 100 baaria suihkupaine, 38 litraa minuutissa, ja tähän saa myös vaahtoa mukaan, eli tuossa on A-vaahtoa, ja tuolta kun konemies kääntää vivusta, niin sitten saadaan vaahtoa sinne mukaan, eli sammutusvaikutus sitten voidaan sillä vaahdolla tehostaa sitten.
Eli voidaan käyttää vettä ja sitten tämmöistä vaahtoa siitä. Tokihan se ei ole mikään vaahto patjatuu siitä ja se vaahto on hyvin semmoista vetistä. Se ei pysy niin painevaahdossa, pysyy kiinni niin seinässä, se valuu sieltä pois, mutta se tehostaa se veden sammutusvaikutusta. Näitä on sitten joihinkin laitoksiin hankittu kärkiyksikköihin. Voidaan katsoa tuo autopalo-video. Näette, miten käytetään vettä ja jälkeen vedellä on kone nyt kääntää vaaran päälle. Pelastusopistolla on italialaisia palomiehiä. Koska näette, on vaahto heitetty. Ja mikä on parasta, niin se vesimäärä on tosi pieni. Vaahtoa menee todella vähän. Ja sitten katsotaan tämä painevaahto. Ja painevaahto on tämmöistä raskasta vaahtoa ja se vaahto voi olla, tai sitä voi valita sen vaahdon ominaisuuksia sitten, niin se voi olla tämmöistä kuivaa, niin kuin tässä on, pysyy tuolla seinässä kiinni, sitä kuivaa vaahtoa käytetään suojaukseen ja ontelopalossa se on hyvä ja Juha Ronkainen sitä viime viikolla puhuikin tästä omassa webinaarissaan siitä, että kuinka tätä painevaahtoa, niin tuolla ontelopaloissa se on kätevä ja me on käytetty näissä talonpoltoissa ja se suojaa tosi hyvin siellä sitä yläpohjaa, kun se niihin rakenteisiin tarttuu kiinni. Sitten varsinaisessa sammutuksessa käytetään tämmöistä märkää vaahtoa sitten, eli sen voi valita niin sitä käyttäjän sieltä koneelta sitten, että kummanlaista vaahtoa sinne sitten laittaa. Ja tässä painevaahtojärjestelmässä niin tämä sammutustekniikka ja ajatus on se, että pyritään kohdistamaan suoraan palopesäkkeeseen ja maalataan niitä pintoja, estetään pyrolysoituminen ja se sammuttaminen menee sitä kautta, ei niinkään eikä menekään niiden palokaasujen jäähdyttämisen kautta. Mutta jos te liekkipalo on tosi voimakas eikä sitä saada sinne pinnoille sitten vaahtoon, niin sitten se sammutusvaikutus on huono ja meillä oli tämmöinen yksi harjoitus, missä sitten talo paloi ihan kunnolla ja sieltä tuli liekit ikkunoista ulos ja siihen sitten yritettiin sitä vaahtoa laittaa harjoitusmielessä sitten siihen liekkiin, mutta eihän se niin vaikuttanut sille palolle oikeastaan mitään, koska siinä liekissä se vaahto tuhoutui eikä se päässyt sinne pinnoille, minne sen olisi pitänyt päästä. Eli siinäkin se ymmärrys siitä, että mihin sitä ja miten se toimii, niin pitää olla, koska siinä tulee sitten monta kertaa sitten se käsitys, että se ei sitten toimi. Se on huono laite, kun se ei sitten sammuttanut sitä, mutta ei sen pitänyt sammuttaakaan, koska ei se vaahto sinne mennyt, minne sen olisi pitänyt mennä. Eli täysin mahdoton niin sitä kautta tehdä sitä sammutusta. Tätä painevaahtojärjestelmää niin ei suositella käytettäväksi savusukellustehtävissä ja edellä mainitusta syistä, ja mitä ne edellä mainitut syyt on se, että se letku on hyvin kevyt ja ilmava ja se menee hyvin helposti niin kuin ruttuun ja siihen tulee tiukkia mutkia saattaa tulla, jolloin se estyy silloin se sammutteen tuleminen, mutta sitten on tämmöisiä tapauksia ollut, jossa se letku on sitten palannut poikki, koska se ei kestä lämpöä niin paljon kuin tuommoinen letku, mikä on vettä täynnä. Saksassa on semmoisia, ainakin yksi tapaus ollut joskus sitten, mutta en tiedä, onko muita tapauksia nyt ollut, mutta se siellä kummittelee taustalla ja tällä hetkellä ei suositella tällä tiedolla ainakaan, mitä on olemassa siitä, mutta
tietoa on, että muualla sitä jossakin paikassa käytetään, esimerkiksi Saksassa ja Hollannissa ja Yhdysvalloissa, ja tuo tieto on otettu tuolta, täällä on Havukainen tehnyt opinnäytetyön hyvin perusteellinen opinnäytetyö muuten tästä painevahtojärjestelmästä. Jos joku haluaa tutustua, niin ottaa tuon Havukaisen opinnäytetyön esille ja katsoo sieltä. Minäkin olen näitä tietoja aika paljon ottanut, että hän on tehnyt sitä erittäin hyvän tutkimuksen tästä aiheesta. Voidaan katsoa tuosta toi video täältä meidän talonpoltosta. Tämä on vähän samoja videoita, mitä Ronkaisen Juha on näyttänyt, mutta tässä näytetään ei tätä ontelopalon sammuttamista, vaan sammutetaan ulkoapäin painevahdolla, niin kuin jäätte, sitä on vaahtoa jo tuolla seinille ruiskittu ja yläpohjaan sitä on laitettu. Ja tuosta kun se saadaan tuonne pinnoille laitettua, niin se on erittäin tehokas ja se ehkäisee sen pyrolysoitumisen ja maalataan noita pintoja tuossa, niin kuin näette. Niin. Ja mikä tässä sitten on niin parasta, niin vettähän menee todella vähän sinne, että näitä vesivahinkoja sitten ei tässä tekniikassa tule juurikaan verrattuna siihen, että jos suihkuputkella tehtäisiin sama sammutus. Sitten on pistosuihkuputket ja pistojauheputket. Siinä on, jos me katsotaan tätä kuvaa tässä vasemmalla, ja mitä tässä meillä on, niin jos me lähdetään täältä ylhäältä liikkeelle, tässä on perinteinen Focknailin 52-senttinen putki, mikä varmaan teillä kaikilla jokaisessa autossa on. On olemassa pitempiä putkia, tässä on 72-senttinen putki. Mä suosittelisin, että suosiolla siirryttäisiin näihin pitempiin putkiin, koska nyt käytetään, alun perin tätä Focknailia on ajateltu niin katolla, käytetään katon lappeilla ja ne on hyvin lyhyitä nämä putket, mutta sitten kun me mennään seinärakenteisiin ja käytetään tätä niin sanotusti täydentävissä sammutustekniikoissa, niin tämä pitkä putki on parempi. Eli näitä on näitä pitempiä putkia ja on 90-senttisiä putkiakin olemassa. Tämä on 72 senttinen, mikä tässä kuvassa on. Sitten on tämmöisiä kääntyvällä kädellä olevia putkia, eli tuosta perästä kun liikutellaan, niin tuo kärki, mikä tuossa on, niin se kärki liikkuu siellä ja se kääntyy ihan joka suuntaan siitä. Eli kun se seinän läpi laitetaan, niin tuosta kun kääntelee ja tämä kertoo, että mihin suuntaan se kärki osoittaa, niin sillä voidaan suunnata sitä sammutetta sitten laajemmalle alueelle ja tarkemmin kuin tällä perinteisellä Focknaililla. Ja tämä vaatii paksumman poraan, 32 millisen poraan vaatii tämä missä on tämä kärki, suunnattava kärki. Ja tuossa on pitempi ja vähän lyhyempi putki. Ja sitten on tässä tämmöinen jauheputki. Ja tämä jauheputki toimii niin, että tuossa on kuva sitä jauheputkin toiminnasta. Niin tuohon pistetään vaan jauhesammutin letku, kuristetaan tuohon kiinni. Tässä on tämmöinen malli näin. Niitä on useita eri malleja. Näihin saa jauheet myös kiinni. Tässä mulla ei ole kuvassa tässä se väliletku, eli tuohon pannaan liitin ja tämmöinen musta letku ja tuossa on kierteet tuossa päässä, missä näkyy ja ne pannaan kiinni suoraan se letku niin tuohon sammuttimeen, niin näillä putkilla voi käyttää vettä ja jauhetta. Ja se käy tuohon suoraan sitten näin. Siitä voi ottaa sen liittimen pois ja liittää letkun siihen saman tien sitten, niin ei tarvitse mitään muutoksia tehdä. No, pistosuihkuputken ja jauheputken käyttö huoneistopalossa, niin käytetään hyökkäävää putkea. Puhutaan Focknailista ja nimenomaan tästä meidän perinteisestä. Katsotaan tuossa seuraavassa diassa, että mitä tarkoittaa hyökkäävä putki ja rajoittava putki. Mutta sitä putkea nimenomaan pitää käyttää siinä. Suunnataan putki 5 ylöspäin, eli tässä on kuva esimerkiksi porataan reikä, ja sehän kannattaa porata ikkunapielle, ei seinärakenteisiin kannata ruveta yrittää tekemään, vaan ikkunan karmiin tuosta noin, ja
suunnataan se valmiiksi se poraus niin, että kun me putki laitetaan sinne, ei käytetä hyökkäävää putkea, niin se vesi suuntautuu sinne ylös kuumaan paikkaan ja höyrystyy vielä. Jos me porattaisiin tämä niin kuin vaakatasoon tämä reikä ja pistettäisiin tuommoinen fognaili sinne, niin se ei menisi se vesi sinne, minne pitäisi mennä. Ja jos me pistettäisiin vielä väärä putki kaiken lisäksi, sinne rajoittava putki, niin se olisi kaikista huonoin vaihtoehto. No jos me käytetään tätä suunnattavaa pistosuihkuputkea, niin kuin tässä kuvassa näette nyt näin, niin siinä kannattaa se reikä porata vaakatasoon. Niin sitä on helpompi käyttää sitä putkea ja suunnata sitä kärkeä. Eli siinä kannattaa niin vaakatason tehdä. Ja tässä on kärki nostettu pikkusen ylös, niin kuin näette. Sitähän voi liikutella sitten sieltä peräpäästä, kun heiluttelee tätä puolelta toiselle, niin saa sen vesisumun sitten leviämään tuonne palotilaan mukavasti. Et niitä kannattaa harjoitella ja miettiä sitten, minkälainen putki teillä on käytössä ja minkälaiset porat. Pora kannattaa olla tehokas ja porassa kannattaa olla hyvät kahvat, jotta saa hyvät otteet niistä, ettei ranteet mene rikki. No sitten on tämä rajoittava ja hyökkäävän putken pistosuihkuputken ero. Tämä kannattaa jokaisen opetella, koska tällä on erittäin suuri merkitys tällä, että mitä putkeja te käytätte. Ja niissä putkissa lukee sillä peräpäässä, mutta kun se tarra sieltä rispaantuu, niin ainut oikea tapa on tunnistaa tämä, niin on tästä kädestä. Tässä on hyökkäävä putki ja tuossa rajoittava putki. Ja jos me katsotaan hyökkäävän putken suihkua, niin se on tuommoinen pitkä, kapea ja rajoittavassa taas tämmöinen leveä, lyhyt. Ja nyt jos me, esimerkiksi meillä tehtiin tämmöinen, vahingossa tehtiin tämmöinen palovisikan mittauksessa tämmöinen havainto tehtiin heti alkuvaiheessa, että opiskelijat porasi reiän vaakatasoon, vaikka se olisi pitänyt panna yläviistoon, ja lisäksi sitten käyttivät vahingossa tuommoista rajoittavaa putkea, niin vaakatasossa oleva rajoittava putke niin ei sammuttanut sitä paloa ollenkaan, koska 50% tästä vedestä meni lattialle ja tuo osa, mikä meni, niin se ei mennyt tänne kuumiin palokaasuihin ja sinne palotilaan, minne se olisi pitänyt mennä. Eli iso merkitys on sillä, että miten putki suunnataan ja mitä putkia käytetään. Voi olla, että se epäonnistuu ihan täysin, jos nämä kaksi asiaa niin tehdään niin kuin ei pitäisi tehdä, niin kuin me tehtiin. Se oli ihan hyvä havainto. Sitten on näitä uusimpia laitteita, mistä Keijo kertoo myös tarkemmin. Sammutussauva. Katsotaan tuosta video. Tässä lukee sammutuskeihäs, mutta sammutussauvasta on kyse. Keihäsnimeä on käytetty tässä videolla. Tuossa on tuo sumu, te näette, niin se ei aiheuta, kun me katsotaan tätä sumua, niin mikä tässä on hyvää tässä lähdetään uudestaan tuosta noin, niin pysäytän kohta, niin tuosta tulee se 350 litraa noin, niin tämä ei aiheuta mitään virtauksia, kun se tuohon ikkunaan laitetaan. Et tavallinen suihkuputki, kun me laitetaan siihen, niin sehän aiheuttaa virtauksia ja ventiloista paloa, että se ei ole välttämättä kaikilta osin hyväksi, mutta tässä ei tämmöistä ilmiötä tule. Sitten tämä sumu, kun tulee tästä tämmöisenä pallomaisena, niin tässä ei ole rekyyliä. Tämä on helppo käyttää tämä sauva. Tässä on 4-metrinen salko nyt meillä pelastajille. Tuosta ne sitten hoonaa tuonne rakennuksen sisälle sitä tällä lailla tähän malliin. Ensimmäistä kertaa käytetään tästä näin, tai heillä on ensimmäistä kertaa kädessään tämä laite harjoitus. Ne ei ole tätä aikaisemmin nähnyt, että mä harjoituksen edessä. Toin yllättäen. Tuosta se nähdään niin vaikka se toimintatava, mikä tässä idea on, ja Keijolla on hyviä videoita. Ja sitten pitäisi olla toinen kuva sitten tuosta on niinku tämä sammutuspari menee tuohon ovelle savun rajalle ja ne tekee sitten tuosta sitä operaatiota, eivät altistu,
eivät altistu myrkyllisille palokaasuille ja toisaalta ne on tässä savurajalla, että ne ei mene tuonne sisälle ollenkaan, että ne tekee tuosta kynnyksellä sitä sammutustyötä ja ne pidättäytyy menemästä tuonne syvemmälle näin. Eli tässä tapahtuu, tämä ei ole savusukeltamista, mitä tässä nyt niin tehdään nyt, kun he malttavat olla menemättä tuonne, niin on käsky käynyt. Ja tuosta ne tökkii sinne, siirtävät sitä sillä lailla, että saavat eri huoneisiin sitä, ja jos tästä olisi pitempi tämä 6-metrinen, niin vielä peremmälle päästäisiin tällä 4-metrisellä tässä pienessä tilassa touhtaa. Tällainen sitä pulkotellaan menee. Ihan kätevä. Ja tosiaan käytetään näissä meidän harjoituksissa. Nämä meidän harjoitukset ja nämä kuvat tässä niin kuin näette täällä talonpolttoharjoituksissa. Sitten on varsisammutin ihan vastaava väline. Ja tässä on idea vaan se, että tuossa se vesi tulee tuommoisesta lätkästä tuolta noin ja se suuntautuu suoraan tuonne ylöspäin. Ja tämä varsisammutin täytyy työntää niin lattiaa pitkin, koska se rekyli painaa sitä lattiaa vasta. Sitä ei voi pysty pitämään niin silleen kohollaan siellä. Ja tässä niin pelastajat työntää esimerkiksi tässä harjoituksessa sinne sisään tuon varsisammuttimen näin. Sama idea tässä kuin tuossa äskeisessä. Vesi vaan suuntautuu eri tavalla tässä. Näitä molempia sammutussauvaa ja sitten tätä varsisammuttinta, näitä voi myös käyttää sähköautopalossa niin sen pohjajäähdytyksessä, että tähän on olemassa toinen kärki, joka tuossa on 660 litraa minuutissa, niin siihen tulee semmoinen, missä on 115 litraa minuutissa. Ja tuossa sammutussauvassa on semmoinen adapteri, siihen päähän laitetaan, niin se suuntaa sen suihkun vaan sinne toiseen ylöspäin, ettei sinne alaspäin ollenkaan, jos se laitetaan maata pitkin, sinne se suljetaan niin se osa niistä reistä sitten ja saadaan silleen suunnattua sinne auton pohjaan sitten, jos jäähdytetään niin sähköauton pohjaa ja sitä akustoa. Niihin harjoituksiin on myös käytetty näitä molempia laitteita. Siinäpä se oli mulla esitys ja mä lopetan tästä jakamisen näin ja se on sitten Keijon vuoro. Jes, saadaanko Keijo linjoille? Keijo linjoille ja kyllä täällä vaan ollaan. No niin, eli Kangasteen Keijo, pelastuspäällikkö ja Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitos ja mulla on toimialana tämä pelastustoiminta ja sitten investoinnit, hankinnat ja huolto ja sen osalta on sitten helppo ollut myös hankkia näitä erilaisia sammutusvälineitä ja AP-kurssin kävin 95 vuonna AP6 ja silloin tein savutuuletuksesta opinnäytetyö ja nyt tässä omassa puheenvuorossani käyn lyhyesti ylipainetuuletusta sammutushyökkäyksen yhteydessä, sitten tätä ST-putkea ja sammutussauvaa. Eli aloitetaan tuosta savutuuletuksesta, eli tätä mä oon käyttänyt näissä erilaisissa tilanteissa ja harjoituksissa myös omakotitaloissa, eli palavasta huonetilasta, kun on purkuaukko, niin siinä tilanteessa ylipainetuuletus ja sammutuspari sisään, ja sitten kun ne jäähdyttää, ja se ylipaine painaa sitten nämä savukaasut ja liekit sitten ulos. Eli se lämpökuormaa ei tule näille savuparille sitten, eikä myös sitten sitä vesihöyrykuormaa, vaan se purkautuu tuosta purkuaukosta sitten ulos. Ja näitä on erilaisia videoita, mitä sitten voitte myöhemmin kahtoa tuolta TikTokin puolelta, on sinne niitä tallennellut. Mutta niin kuin tuostakin kuvasta näkyy hyvin, niin se purkaa noista ikkunoista sitä ulos. Tässä oli vastatuuli, eli näkyy jo noista savustakin, että se lähtee heti kääntymään takaisin. Ja
näissä webinaareissa on ollut tosi hyviä luentoja ja näistä virtauksistakin, ja niillä on iso vaikutus kyllä sitten myös tähän savutuuletukseen. Ja se mikä näissä, mitä itse on monesti, kun noita lehtiotsikoitakin on katsonut näiden kerrostalopalojen osalta, niin näissä on itse miettinyt, että monta kertaa näissä pitäisi käyttää tätä ylipainetuuletusta sammutushyökkäyksen yhteydessä, niin silloin se ei pääsisi menemään täältä se palo tuolta siihen yläpuolelle, vaan se palaisi enempi irti niistä rakenteista ja niin kuin vaakatasossa. Eli se on sellainen ainakin oma huomio. Ja sitten mitä näillä savukursseilla opetetaan, että sitten pitäisi mahdollisimman nopeasti siirtyä siihen alipainetuuletuksiin, niin se on aika haastavaa. Mä oon yleensä käyttänyt aina sitä ylipainetuuletusta ihan loppuun asti, ja varsinkin tuommoisessa omakotitalossa, niin kuin Ippe näytti tuossa sillä sammutussauvallakin, että pystyy sitä ovelta sammuttamaan, niin on harjoiteltu myös sitä, että ylipainetuuletuksella ja ovelta vain sammutetaan suihkuputkella, eikä mennä ollenkaan sinne sisälle, niin sekin on monesti, voi olla mahdollista. Mutta se mikä tässä korostuu tässä ylipainetuuletuksessa, niin sen tiedustelun merkitys, eli pitää oikeasti tietää, missä se palaa ja onko sieltä palavasta huonetilasta se purkuaukko. No sitten seuraava on tämä ST-putki, eli tämä Hydrovent Europe. Tästä on tosi hyviä luentoja ollut jo. Ja tämä on hyvä edistys nyt, että nyt me pystytään oikeasti käyttämään myös sammutushyökkäyksen yhteydessä niin alipainetuuletusta. Eli me pystytään laittamaan, on se sitten kerroksessa tai maantasossa, niin siihen ikkunalle se ST-putki ja käyttämään sitä jäähdyttämään ja sammuttamaan sitä huonetilaa, mutta ennen kaikkea sitten myös, kun sinne, jos menee pari sisään, niin sitten pystytään käyttämään siihen tuulettamiseen. Ja se on äärimmäisen tehokas kyllä tuulettamaan niitä savukaasuja ja vesihöyryjä ulos. Tästä voidaan katsoa nyt sitten, eli monesti on tullut kysymyksiä, että sammuttaako se oikeasti ja varsinkin jos on ikään kuin avopalo, täydenpalon vaihe, niin onko sillä sammutusvaikutusta, niin tästä kyllä sen huomaa hyvin, että miten se sammuttaa, mutta myös miten hyvin se tuulettaa. Ja näiden eri menetelmien osalta niin näissä on hyvä käyttää myös paineilmalaitteita sen oman hengityksen suojaamiseen. Siitä tämä on vähän huono video, että tässä ei käytetä laitetta. Niin kuin näkyy, niin siis todella nopeasti tuommoinen yllättävän isokin huonetila, mistä on ikkunat auki ja ovi auki, niin se jäähdyttää sen ja sammuttaa sen huonetilan. Eli sillä on hyvä sammutus ja erityisen hyvä tuo tuuletusvaikutus. Sitten sammutussauvan osalta, eli näillä pystytään myös tuonne kerroksiin, eli kun niitä on 6-metrinen, kun se jatketaan, niin sillä saadaan hyvin tuonne yläpohjiin, ja mikä olikin noissa aikaisemmissa webinaareissa, että pystytään tuonne ullakkotiloihin laittamaan, niin se on täysin mahdollista, ja sitten myös näissä, silloin kun ollaan maanpinnan tasossa, niin joko niin, että rikotaan se ikkuna ja laitetaan se suoraan siitä, tai sitten jos se on palannut jo ikkuna puhki, niin sitten pystytään siitä suoraan siitä ikkuna-aukosta se laittamaan. Ja taas uusiksi. Ja tuolla sauvallakin, niin sillä pitää olla vähän semmoista aktiivista se liike. Et sitten vähän seurata sitä, että missä se palaa. Monesti toki piisaa niin, että se vaan laitetaan ikkunasta sisään ja käytetään siellä peräseinässä asti ja sitten otetaan se ulos. Mutta monesti on järkevää niin, että sitä myös käännellään vähän ikkunasta niin, että se ottaa niihin kulmiinkin se vesi. Ja se on
todella nopeasti jäähdyttää sen palavan huonetilan. Me on täällä käytetty niitä useammassa operatiivisessa tilanteessa rakennuspalojen osalta ja sitten noiden ullakoiden osalta. Ja ne on ollut kyllä niissä osoittautunut äärimmäisen hyväksi. Sekä sitten useammassa näissä turverekkojen paloissa, sekä että kun se turvekuorma kytee, niin on niitä pystytty sammuttamaan, mutta sitten myös sinne alustoille, kun sinne tippuu niitä kyteviä turvepesäkkeitä, niin pystytään niitä sammuttamaan hyvin, kun tuo sauvasta tulee se 360, eli joka suuntaan hyvä semmoista pisarakokoa, niin se sammuttaa tosi tehokkaasti. No sitten se, että mikään näistä nyt ei ole niin kuin semmoinen ylivertainen, että enempi pitää tietää, että mikä soveltuu mihinkäkin. Kaikki on äärimmäisen hyviä, mutta pitää ymmärtää ja osata käyttää niitä ja harjoitella. Mutta se, mikä itselle on tullut monesti vastaan, että on ikään kuin ennakkoasenne jo johonkin työvälineeseen tai sammutusvälineeseen ja sitten myöhemmin, kun sitä on itse kokeiltu ja harjoiteltu ja käytetty, niin sitten on huomattu, että hetkinen, tämähän toimiikin tietyssä tilanteessa äärimmäisen hyvin. Eli suosittelen kyllä näitä harjoittelemaan ja reenaamaan eri vaihtoehtoja. Etelä-Pohjanmaan osalta niin me on 22 vuonna nämä hankittu jokaiselle paloasemalle, eli meillä ne on kaikilla asemilla, ja valmistajan tietojen mukaan niitä on 150 kappaletta myyty Suomeen ja 10 pelastuslaitoksen alueella on tällä hetkellä. Ja sitten noita ST-putkia, niin tällä hetkellä 161 kappaletta Suomeen niitä on myyty, ja sitten ulkomaille oli myös Saksa, Itävalta, Abu Dhabi sun muu. Ja meillä nämä on ihan samaten sitten jokaisella paloasemalla käytössä, ja näillä me on pyritty, että me on nämä koulutettu ja sitten niiden sijoittelu niin, että ne on siellä, kun meillä myös päivällä vakituiset lähtö on monesti 1+1 yksiköllä liikenteeseen niin, että ne on siellä peräkaapissa helposti otettavissa ja käyttöotettavissa nopeasti, ettei ne ole siellä katolla näissä laatikoissa, että sitten ne unohtuu sinne. No tässä on se, mihin monesti noilla keikoilla ja savukurssilla painotan omille oppilaille, että mä en halua nähdä tämmöisiä räystäspalon sammuttajia. Ja sitten, mistä Ippe puhukin, niin kuin tässä jos ajatellaan sammuttajaa, mikä tuolla työjohdolla vettä laittaa, niin se ei todellakaan mene sinne. Se on niin kuin silmän lumetta. Eli se vesi pitää ihan oikeasti laittaa sinne paloon niin, että se vesi vaikuttaa. Eli näillä yleensä saadaan se vesi loppumaan ja sitten joudutaan tilailemaan lisää säiliöautoja. Että monesti puhutaan, että tuo ST-putki ja sauvakin, että ne saattaa kuluttaa paljon vettä. No ne tietyllä tapaa kuluttaa varsinkin ST-putki, mutta se on niin lyhytaikaista se käyttö, että se ei välttämättä kokonaisuudessa. Eli enempi mä pidän tätä pahana, että ikään kuin hukataan sitä vettä, että se ei pääse vaikuttamaan sitten ihan oikeasti ja sammuttamaan. Että tähän kannattaa kiinnittää huomiota. Ja se, mitä tuossa päivälläkin kehun, niin nämä webinaarit on ollut äärimmäisen hyviä. Ja onneksi näistä jää tallenteet, että niitä kannattaa ihan oikeasti kyllä katsella. Ja noita omia kuvaamia videoita niin löytyy sitten tuolta TikTokin puolelta aika paljon, että sieltä voi tarkemmin sitten niitä katsella, jos kiinnostaa. Kiitoksia. Jes, kiitoksia Keijo ja kiitoksia Ismo. Jälleen kerran paljon asiaa lyhyessä ajassa. Eli aiheena tosiaan sammutustekniikkakurssi ja nimenomaan tämä illan esitys on nyt suunnattu niin kuin erityisesti sopimushenkilöstön suuntaan, niin kuin tämä koko kurssi. Ja tavoitteena mulla on tässä nytten, että teillä herää mielenkiinto tätä kurssia kohtaan ja osaatte luonnon jälkeen kertoa, että kelle tämä soveltuu, mitä tämä kurssille niin kuin pääsy edellyttää, mitä se kurssi sisältää. Ja
kiinnostutte kurssista siinä määrin, että hakeudutte kurssille, eli otatte selvää, että missä näitä järjestetään ja koska, ja sitten kurssille pääsyn kautta kehitätte sitä omaa osaamistanne. Ja sammutustekniikkakurssi on käytännössä suunnattu kaikille pelastustoimintaan osallistuville. Ja tämä uusi ministeriöohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaa, vaikka se niin kuin otsikkona on nimenomaan sukellus- ja pintapelastustoiminta, niin tämä ohje nyt niin kuin verrattuna aikaisempiin ohjeistuksiin niin koskee myös niin sanotusti näihin tukitehtäviin osallistuvaa henkilöstöä. Ja myös niin kuin, nyt kun puhutaan sammutustehtävistä ja erityisesti tämä ohje, niin kun puhutaan sukeltamisesta, niin pääasiassa rakennuspalon sammuttamisesta, niin kuin tämä webinaarisarjakin, niin siinähän on myös se ulkosammutus, joka ei ole savusukellusta, ja se edellyttää osaamista ja muutakin kelpoisuutta siihen toimintaan. Ja tämä ohje nimenomaan painottaa tätä osaamista sen harjoituslukumäärän niin kuin seurannan sijaan. Ja osaamista voidaan, niin kuin, että mitä se osaaminen on, niin pelastusopistolla on käytössä tämmöinen osaamisperusteinen tavoitteenasettelu, jossa sitten osaamista niin kuin kategorioidaan sille, että puhutaan tietopuolen osaamisesta, jolloin laaditaan osaamistavoitteita lähinnä tämä, että muistaa asioita, sekä sitten syvemmällistä tietopuolen osaamista, että ymmärtää. Ja sitten taitopuolen asiat on, että osaa tätä tietoa käyttää hyödykseen niin, että soveltaa niitä asioita. Mutta sitten se jopa suurin asia, asenne, on se keskeinen, että miten mä otan esimerkin, esimerkiksi painemahengityslaite. Ensin on niin nämä tietopuolen osaamiset, että osaa vaikka muistaa luetella painemahengityslaitteen osat, mutta sitten syvempää ymmärrystä on se, että ymmärtää, miten se hengitysilma sieltä painelmasäiliöstä, kun se tulee kasvo-osaan, miten se kulkee ja miten esimerkiksi sen paine muuttuu siinä matkalla. Soveltamista on se, että osaa käyttää sitä, huoltaa sen käytön jälkeen. Asennetta on se, että koska sitä käyttää, miten sitä käyttää. Esimerkiksi sille, että ulkosammutuksessa suojaa itsensä ja hengityksensä painemahengityslaitteella ajoissa. Ja se on nimenomaan sitä asennetta. Ja mullapas onkin tässä muutama kysymys tämän luennon yhteydessä, että saan teihin vähän aktiviteettia. Ja QR-koodi löytyy tästä näytöltä. Eli siellä, jos teitä on useampia seuraamassa tätä webinaaria, niin pääsette tuosta kännykällä ottaa QR-koodin talteen ja sitä kautta vastaamaan sitten kysymykseen. Tai sitten jos olette yksin tietokoneella seuraamassa, niin Joelle laittaa tässä tuonne keskustelukenttään sitten tämän saman kysymyksen. Ja molemmat johtaa tähän samaan kysymykseen. Ja kysymyshän tosiaan kuuluu, mä itsekin tässä vielä niin sanotusti lunttaan, täältä se löytyy. Mitä tiedät ennakkoon sammutustekniikkakurssista? Kyllä, juuri näin. Siinä on 4 eri vaihtoehtoa. Jes, ja hetki vielä näkyy QR-koodi ja kohta näytän tulokset täältä, niin jos haluatte vastata, niin klikatkaa se QR-koodi tuosta ennen kuin se katoaa. Tuliko Ismo sulle vielä tietoa, että kun ei saatu suhun yhteyttä, niin mä aloitin nyt tämän, että mennään tämä sammutustekniikkakurssiesitys ensin. Ja... Joo, sain. Mulla jää video näköjään kameran päin. Joo, sain. No niin, joo, hyvä. Jes, mäpä jaan täältä tulokset. Joo. No niin, onpas yllättävän tasasta nämä kaikki eri vaihtoehdot. Ja hyvin vastaajiakin, vaikka toki siis toivon, että kaikki vastaatte, että 130 vähintään on kuulolla. Uskon, että yli 150, niin nyt on kohta 50 vastaajaa.
Mutta tämä antaa meille varmaan suuntaa, että yllättävän moni kuulee asiasta ensimmäistä kertaa ja sitten kuitenkin 1/4 on niin kuin kuullut muilta ja sitten 1/4 on käynyt esimerkiksi opetussuunnitelmasta tästä lukemassa ja osa on ollut jopa sit seuraamassa tämän esittelyä aikaisemmin. Joo, hyvä. Kiitos. Mäpäs jaan täältä uudestaan. Ja mähän tähän, vaikka sammutustekniikkakurssi on nyt niin kuin luennon aiheena, niin sisällöllisesti vähän niin kuin, että mitä se sammutustekniikka nyt oikeasti on. Että tässähän ollaan pitkällä jakso 9 menossa sammutustekniikan ja taktiikan webinaareissa, mutta mä haluan vielä avata teille vähän tätä sammutustekniikkaa niin kuin terminäkin. Miksi tämä on tarpeellinen kurssi? Mitä tässä on käytetty tausta-aineistona, tietopohjana tässä kurssin kehitystyössä? Minkälainen opetussuunnitelma? Siitä niin kuin on kurssissa taustalla nämä pääkohdat käydään läpi. Sekä sitten esittelen hiukan tätä kurssia itsessään. Mitä se sisältää? Sammutustekniikka. Tämä tulee suoraan, on määritelty esimerkiksi palo- ja pelastussanastossa. Että se tarkoittaa sammutuksessa käytettäviä välineitä ja keinoja. Mä oon itse lisännyt vielä tämän välineen lisäksi tähän sammutusaineen, koska mä näen sen niin kuin aika oleellisena, että sammutusväline toimii, niin se tarvii pääasiassa toimijakseen jonkun aineen, mikä toimii siis sammutusaineena. Ja nämä keinot on sitten ne menetelmät, miten tätä sammutusvälinettä ja ainetta käytetään. Ja nyt kun otetaan esimerkiksi perusjuttu, että meillä on sammutteena vesi, suihkuputki, sammutusvälineenä, kun tarkastellaan vähän tarkemmin, että mitäs tähän erilaisiin muuttujia nyt sitten sisältyy, niin pelkästään tähän, että miten se vesi saatetaan tänne suihkuputkelle, niin minkälaisia selvityksiä, minkälaisia letkuselvityksiä on tehty, miten se vesi siirretään, minkälaista pumppupainetta käytetään, käytetäänkö veden seassa jotain lisäaineita esimerkiksi veden pehmentämiseen. Kaikki nämä vaikuttaa tähän sammutustekniikkaan. Sitten itse sammutusvälineellä muodostetaan siihen sitten sen tulopaineen avulla riittävä suihkupaine, mikä liekään sitten sammutusvesivirta, mitä tästä virtaa vettä sinne palokohteelle eteenpäin. Ne on semmoisia muuttujia, johon vaikuttaa tämä suihkuputken automatiikka ja ominaisuudet. Ja miten tätä sammutusvälinettä ja ainetta sitten käytetään, ne oli ne keinot. Ja ne keinot ollaan siis me sammuttajat itse, miten me erilaisia niin kuin keinoja, mitä meillä on, semmoisia, miten me voidaan niin kuin tässä, että mikä muodostaa sitten sen tekniikan, on se, että ollaanko me ensinnäkin, että mistä me sammutetaan, ollaanko me rakennuksen sisäpuolella, miten me sijoitutaan siellä, mihin me suunnataan se suihku, miten me sitä suihkua liikutellaan, kauanko esimerkiksi suljinta pidetään auki, onko kyseessä tämmöinen yhtäjaksoinen, niin kuin esimerkiksi siirtymäsammutustekniikassa pidempiaikainen yhtäjaksoinen sammutussuihku, vai onko se kenties hyvin nopeakin auki kiinni, niin kuin pienpisarasammutuksessa. Sitten suihkukulma suorasta suihkusta siihen ihan sitten leveään suojasumuun vaikuttaa. Juurikin on tätä keinoa, että mitä me käytetään. Eli tästä kokonaisuudesta muodostuu nyt se sammutustekniikka. Ja tämä on oikeastaan nyt sammutustekniikkakurssi. Sisältää näitä asioita. Tähän kun lisätään työturvallisuus, keskeinen, että missä toimitaan, millä suojaimilla, miten altistuminen, puhdas paloasematoiminnot, sekä sitten ne olosuhteet, missä toimitaan, esimerkiksi nimenomaan niin kuin rakennetun paloturvallisuuden ymmärtäminen. Niin ollaan aika pitkällä, että mitä se kurssi, sammutustekniikkakurssi pitää sisällään. Seuraavaksi hiukan perusteita. Tässä sammutustekniikan webinaarisarjassakin on tullut jo jonkun verran historiaa. Sitä on
Ismo esitellyt useaseen otteeseen, mitä kaikkea tässä on sammutustekniikan saralla, minkälaisia hankkeita ja minkälaisia asioita on niin kuin tapahtunut oikeastaan niin kuin pitemmänkin aikavälin aikana, mutta erityisesti nyt viimeisen 10 vuoden aikana. Ja on lähdetty puhumaan vaihtoehtoisista sammutusmenetelmistä, jotka muuttuvat välillä täydentäviksi sammutusmenetelmiksi. Sitten on puhuttu uusista sammutustekniikoista. Mutta oikeastaan kiteytyksenä, että näitä on kutsuttu eri lailla, mutta tällä hetkellä haluaisin, että asia nähtäisiin vaan näin, että erilaisilla sammutustekniikoilla toteutetaan jotain valittua sammutustaktiikkaa. Eli puhutaan nyt lähtökohtaisesti sammutustekniikoista. Ja tosiaan taktiikka-sanana, eli tämä taktinen nelikenttämalli, kun tuli Suomeen, niin sekin on semmoinen asia, joka sisältyy tähän kurssiin. Työturvallisuusasiat on kehittynyt. Meillä on ollut erityisesti niin kuin altistumiseen liittyen paljon tutkimuksia niin Työterveyslaitoksen kuin Pelastusopiston tekemänä. Ja niistä on saatu sitten tutkittua tietoa. Sekä sitten kun mietitään niin kuin tämmöistä yleistä kehityssuuntaa, että miten paljon rakennukset, niiden paloturvallisuuslaitteistot kehittyy, miten ajoneuvot, lähinnä niin kuin voimalähteet, niissä kehittyy sähköautojen yleistyminen, lähtökohtaisesti myös kaikkien niin kuin erilaisten tämmöisten niin kuin pienempienkin niin kuin akkukäyttöisten niin kuin liikkumisvälineiden ja työkalujen yleistyminen. Sekä sitten ympäristökysymykset, esimerkiksi sammutusvaahdoissa on tässä 20-luvulla tullut merkittävästikin kieltoja, että ympäristösyistä, että niissä on ollut semmoisia FOA-yhdisteitä, jotka on erittäin haitallisia ympäristölle ja vaikeasti poistuu ympäristöstä, niin on tiettyjä sammutusvaahtoja niin kuin kielletty sekin on asia, joka täytyy osata sitten huomioida. Sekä sitten tämä, että miten sammutusjätevesi missäkin tulipalossa, aiheuttaako se kenties haittaa, että miten tämäkin niin kuin asia huomioidaan. Sitten kun katsotaan aikaisempaa kurssitarjontaa nimenomaan sopimushenkilöstön osalta, niin itse tunnen kohtuu pitkältä aikaväliltä tämän historian, minkälaista koulutustarjontaa on ollut ennen Pelastusopistoa myös Pekillä. Ja siis oikeastaan niin kuin sammutustoimintaan liittyvää koulutusta sisältyy pelastustoiminnan peruskurssiin, aikaisemmin sammutustyökurssiin sekä savusukelluskurssiin. Ja tässä on semmoinen, ensinnäkin täytyy huomioida se, että sopimushenkilöstöstä tilastojen mukaan alle puolet jatkaa pelastustoiminnan peruskurssilta savusukelluskurssille. Eli se jää hyvin pitkälti tähän peruskurssin oppisisältöön. No mitä peruskurssilla tulee sammuttamiseen liittyen? Niin peruskurssillahan opitaan ryhmätyöskentelytaidot, tämmöiset perus niin kuin henkilösuojainten käyttö, niin kuin suojavaatetuksen, painavan hengityslaitteen käyttö, sekä sitten veden kuljetus, miten siirretään vettä esimerkiksi paloauton vesisäiliöstä palopumpun kautta suihkuputkelle erilaisilla letkuselvityksillä. Ja sitten se, että miten sitä suihkuputkea käytetään, niin varsinaisesti kurssilla sen anti jää aika kevyeksi. Eli siinä kurssillahan on alkusammutus ja alkusammutustaidot, mutta itse se suihkuputken ja muukin sammutustekninen osaaminen on sitten jäänyt ehkä niin kuin näkisin niin, että aikaisemmin varsinkin sammutustyökurssilla, kun oli sovellettuja harjoituksia, niin niissä yhteyksissä on saattanut olla sitten jonkinlaisia tulipalon sammutusharjoituksia, jossa on sovellettu tätä osaamista, mutta varsinainen se sammutustekninen osaaminen on jäänyt todella pienelle. Ja sitten taas savusukelluskurssi sisältää hyvin pitkälti sitä savusukellustekniikkaa, ja siinä se sammuttaminen, sekin rajoittuu nimenomaan siihen sisäsammutustekniikkaan, ainoastaan yhteen tekniikkaan, ja sitäkin siinä kurssin sisällä tulee todella vähän itse varsinaista suihkuputken käyttämistä,
ja koska niin kuin semmoiset kohteet, että missä oikeasti saadaan niin kuin todentuntuisia olosuhteita, niin käytännössä se on se sisäpalosimulaattori. Ja sekin sitten korostaa ehkä liiallisesti nimenomaan vain ja ainoastaan sitä pienpisarasammutusta, eikä niinkään kokonaisvaltaisesti sitä sisäsammutustekniikkaa, joka koostuu monesta eri osa-alueista ja suihkuputken käytöstä. Niin kyllä mä näen niin kuin tässä, että tälle sammutustekniikkakurssi on aivan merkittävä lisäys ja erittäin tarpeellinen lisäys tähän koulutusjärjestelmään. Mitä tässä on käytetty sitten taustalla, mihin tämä perustuu ja miten tämä on kehittynyt tämä kurssi. Eli tässä on nimenomaan tämä, miten tämä nivoutuu niin loistavasti myös tähän sammutustekniikan ja taktiikan webinaarisarjaan, koska tätä on nimenomaan tätä sammutustekniikkakurssia rakennettu tämän hankkeen aikana, ja se perustuu nimenomaan tähän rakennuspalon sammutusjulkaisuun, ja itse asiassa tämä rakennuspalon sammutusjulkaisu toimii nimenomaan sammutustekniikkakurssin keskeisenä oppikirjana. Samaten tämä toinen tähän hankkeeseen liittyvä uudet energiamuodot liikennevälineissä ja energiavarastoissa on toinen oppikirja tällä kurssilla. Mutta myöskin tämä savusukellusopas, se on erittäin hyvä niin kuin suojaimiin liittyvä paloasuun ja painamaan hengityslaitteeseen teoriatieto ja sitä kautta niin kuin kertausoppimateriaalina, ja myöskin niin kuin sitä kauttahan tämä sammutustekniikkakurssi jo sai aikanaan alkunsa sen suunnittelu ton hankkeen myötä. Sekä sitten tässä yhtäaikaisesti on myös ollut tämä pelastajan työvälineet ja henkilökohtaiset suojaimet metsäpaloissa, jossa on tullut taas kerran lisää hyvää tietoa tähän niin kuin altistumiseen liittyen ja erityisesti niin kuin metsäpaloissa. Savusukellushankkeessa aikanaan oli kyselytutkimus savusukellus- ja sammutustekniikan osaamisesta, jossa siis oli aika kattava kysymyspatteristo, 43 kysymystä, ja se kohdennettiin koko pelastustoimintaan osallistuvalle henkilöstölle, ja siihen saatiin tosi hienosti yli 1600 vastausta, joka on, niin kuin, mä näen, että erittäin niin kuin merkittävä otanta koko henkilöstön määrästä, ja siitä jo selvästi kävi ilmi tämä kurssin niin kuin tarve ja perusteet, että tämmöinen tarvitaan. Lisäksi Ville, tätä... Joo. Ville tipahti Jako pois päältä. No niin, ei kauaa kerennyt olla pois. Ei se ollut, kun varmaan samalla sivulla. Kyllä. Joo, hyvä kun. Mä ajattelin, jotakin tuossa välähti, mutta en mä sitten niin kuin ymmärtänyt, mitä tapahtui. Kiitos. Joo, mä oon tässä saman diagrammin äärellä tämän pallukan, niin jos oli äskenkin. Ja sitten lisäksi niin tämän niin kuin kurssin osalta, niin tämä kurssihan ensimmäinen niin kuin pilottiversio toteutettiin yhteistyössä Lapin pelastuslaitoksella Rovaniemellä vuonna 2022, ja siinä yhteydessä tehtiin useampikin kyselytutkimus sitten ennen kurssia jo keväällä niin kuin hyvissä ajoin Lapin sopimushenkilöstölle sekä sitten näille, ketkä osallistuivat kurssiin, niin kurssilaisille sitten kurssin jälkeen. Samaten sitten viime vuonna on saatu toteutetuista kursseista myös palautekyselyn kautta palautetta. Ja siihen sitten nämä on ollut tosi arvokkaita, että näiden mukaan on kurssia pystytty kehittämään. Sitten tästä kurssiin liittyvästä opetussuunnitelmasta. Tämä siis on siinä mielessäkin erinomainen juttu, että tämä soveltuu sekä perus- että täydennyskoulutukseen. Nyt on pitkään sopimushenkilöstön osalta ollut, että mitkä olisi semmoisia kursseja, jotka jo pidempään toiminnassa niin kuin mukana olleille soveltuisi niin kuin täydennyskurssina. Ja tämä soveltuu. Ja tätä ehdottomasti niin kuin suosittelen kaikille, jotka toimii ryhmänjohtajan tehtävissä. Niin tässä on semmoinen kurssi, jolla varmasti tulee hyödyllistä tietoa sekä myös sitten sitä niin sanotusti vanhan kertaustakin. Mutta varmasti jos siitä aikaisemmista kursseista on jo pitkä aika, niin tässä tulee hyvä niin kuin tämmöinen täydennyspläjäys. No sitten kun katsotaan tulevaisuuteen, niin ensi vuoden alusta tämä on keskeinen kurssi
myös savusukeltajille, koska tämä tullaan edellyttämään ennen savusukelluskurssia. Ja tämän peruste on se, että kun katsotaan sisäministeriön ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaan ja siihen liittyviä osaamisvaatimuksia, niin enää ei pelastustoiminnan peruskurssi ja savusukelluskurssi, 2 kurssia, ei täytä sitä riittävää osaamista, mitä se ohje edellyttää, vaan siihen tarvitaan tämä sammutustekniikkakurssi, jotta se riittävä osaaminen täyttyy. Ja siellä on paljon niitä keskeisiä asioita, mitä tuossa ohjeessa tulee sen osaamisvaatimusten kautta, mitä nimenomaan tällä kurssilla käsitellään, eli työturvallisuutta, rakennusten palonkestoa, palo-osastointia ja sammutustekniikkaa. Sitten kun katsotaan, että minkälaiset valintaperusteet kurssille on, että mitä pitää olla, että kurssille pääsee, niin ensinnäkin täytyy olla täysi-ikäinen perustuen siihen, että kurssilla on sammutusharjoituksia, jotka tehdään niin kuin, simulaattoreissa, jossa poltetaan oikeaa tuulta ja niissä on niin kuin se, että niissä saattaa altistua, mikäli suojaus ei ole riittävä, niin se edellyttää sitä täysi-ikäisyyttä. Aikaisempi koulutustausta, kurssitausta edellytetään siis pelastustoiminnan peruskurssi. Sitten terveydentilansa ja toimintakykynsä osalta soveltuva sammutustekniikkakurssille. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä samaa, mitä edellytetään pelastustoiminnan peruskurssillekin. Eli mikäli terveys- ja toimintakyky on riittävä pelastustoiminnan peruskurssille, niin se on myös riittävä sammutustekniikkakurssille. Käytännössä se on siis sitä, että kykenee toimimaan pelastustoiminnan perustehtävissä ja käyttämään painomahengityslaitetta hengityssuojaimena. Tässä muutama keskeinen oppimistavoite, mitä kurssilla on. Eli tässä on kohtuu hyvinkin tätä rakennettua paloturvallisuutta, eli osaa tunnistaa sitä ja paloteknisiä laitteistoja. Sekä sitten osaa perustella nämä suojaimet ja toimet, millä työturvallisuus paranee ja altistuminen haitallisille ja syöpävaarallisille aineille vähenee. Tämä on yksi iso keskeinen asia, että missä menee savusukelluksen painomahengityslaitteen käytön rajapinta. Mikä on niin sanotusti esimerkiksi alkusammutustiedustelua ja mikä savusukellusta. Ja tämä ei ole ihan yksiselitteinen ja helposti silleen sanotaan näin, että opittava asia, vaan tämä vaatii vähän asian pureskelua, mutta tämä on yksi keskeinen kurssin tavoite. Sitten yksi siis iso tavoite, että osaa soveltaa kurssilla oppimiaan sammutustekniikoita palon sammuttamiseksi, rajoittamiseksi ja leviämisen estämiseksi. Se, että mitä tämä sisältää, tämä on kohtuu pitkä, 2,5 opintopistettä, 68 tuntia, mutta se jakautuu niin, että tässä on lähes puolet kurssista on käytännön harjoituksia. Sitten itsenäistä opiskelua, sitä on 15 tuntia, ja sitten luentoja, jotka voidaan siis toteuttaa joko lähi- tai etäluentoina, niitä on 21. Ja tässä on muutamia näitä keskeisiä, mitä on jo tässä aikaisemminkin maininnut, näitä sisältöjä, eli työturvallisuus. Siellä tulee erityisesti näitä säädöksiä, ohjeistuksia, tutkimuksia, mitä niin kuin siihen liittyy. Sitten tulipaloissa esiintyviä vaaroja, altisteita, kerrataan, katsotaan henkilösuojaimia kattavamminkin. Samaten tämä vaara-alueen määrittely, mikä nyt uuden SM-ohjeen kautta on edellytys kaikille, niin sitä, että miten tämä vaara-alue määrittely tehdään, että osaa sen määritellä, miten puhdas paloasematoimintamalli, keskeinen työturvallisuuteen, altistumisen vähentämiseen liittyvä käytännön toimintatapa. Sitten tietenkin tulipalon sammuttamista, siinä hiukan tällä tarkoitan sitä, että vähän niin kuin tätä tulipalon kehitystä sekä sitä, että miten
keskeinen sammute, esimerkiksi vesi sitten, että millä lailla ne, ehkä saattaa olla, että Ismolla on esityksessä, jos kuuntelette seuraavan luennon, että miten ne pisarat vaikuttaa missäkin, niin niitäkin asioita tällä kurssilla sitten tulee. Sitten rakennuspaloista nimenomaan tämä rakenteellinen paloturvallisuus, sammutustaktiikka, tämä nelikenttämalli tulee kurssilla. Tuossa vähän tuosta rakennetusta paloturvallisuudesta, palo-osastoinnista. Sitten eli rakennuspalot ja toinen keskeinen teema, niin kuin tässä tosiaan hankkeessakin, minkä tämä perustuu, on nimenomaan nämä sähköautopalot, mutta tämä sisältää myös yleisesti niin kuin liikennevälinepalot. Ja sitten toisena siinä niin kuin sähköautopalot. Savun hallinta, joka aikaisemmin tosiaan on savusukelluskurssiin sisältynyt, nyt se tulee jo sammutustekniikkakurssilla, koska on paljon toimenpiteitä savunhallintaan liittyen, mitkä ei edellytä savusukellusta, esimerkiksi viereisten tilojen ylipaineistaminen. Se on ihan keskeinen menetelmä, taito, mikä täytyy osata, ja myös se tieto ja ymmärrys, milloin se voidaan tehdä ja miten se niin kuin toteutetaan ja miten se vaikuttaa siihen tulipalon leviämiseen ja sitten taas pahimmillaan, jos se tehdäänkin väärin, niin mitä siinä voi seurata. Sammutustekniikkaa, erityisesti siis suihkuputken käyttämistä eri tekniikoissa. Sitten tulee järeen suihkun, vesitykin käyttötekniikkaa ja nimenomaan niin kuin hallipalon sammuttamiseen liittyen. Vahtosammutustekniikkaa ja nimenomaan niin kuin, ei pelkästään sitä, että saadaan vahto tuotettua, vaan erilaista vahdon niin kuin sammutustekniikkaa, miten sammutetta niin kuin levitetään. Pistosuihkuputket, niiden käyttö palon niin kuin sammuttamiseksi ja rajoittamiseksi. Alkusammutustiedustelu sekä sitten kurssilla myös mahdollisuus alueellisen tarpeenmukaisen sisältöön. Muistaakseni tuntiteoriaa 2 tuntia harjoitusta varattu tälle, että jos alueella on esimerkiksi jonkinlainen nyt näitä niin sanotusti täydentäviä sammutustekniikkoja, semmoinen väline käytössä, niin siitä sitten sille voidaan käyttää tässä kurssilla tunteja. Lisäksi kurssilla on sovellettuja sammutusharjoituksia käytännössä 2 päivää, tämmöisiä vähän keikan tyyppisiä sekä sitten tosiaan simulaattorissa toteutettavia harjoituksia. Lisäksi palon tutkinnasta on oma luentonsa kurssilla. Sekä oppimistehtävä, josta tarkemmin. Eli oppimistehtävä on tämmöinen, tämä nyt mä vähän tässä hienostelen niin sanotusti, että kyseessä on konstruktivistis, realistinen sekä sosiokonstruktivistiseen oppimiskäsitykseen pohjautuva oppimistehtävä. No mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa siis sitä, että tässä otetaan huomioon teidän aikaisempi osaaminen ja realistinen sille, että se pohjautuu niin kuin tähän, niin kuin, että mikä oikeasti on, miten se, niin kuin, ja se tulee sitä kautta, että tämä viedään sinne paloasemalle, siihen toimintaympäristöön, missä te itse olette. Sosio tulee siitä, että te teette tämän parityön. Ja tässä on mukana nykyään digitaaliset välineet, eli tämän tekemiseen tarvitte vähintään sen oman älypuhelimen. Ja tämän laajuus siis yhteensä 9 tuntia, jossa itsenäistä tai parityöskentely 6 tuntia, että tämä sisältää myös sitten niin kuin siinä, että tässä siis tehdään parityönä tämmöinen kirjallinen esitys ja video, joka sitten esitetään se video muulle kurssille. Ja siitä tulee näistä esityksistä, niille on varattu 2 tuntia aikaa, että siinä on niin kuin sitä yhteistä aikaa. Ja tehtävä siis tässä on, että tässä perehdytään oman paloaseman sammutuskalustoon tarkemmin. Ja mä väitän näin, että me kaikki, myös niin kuin, ei pelkästään siis sopimushenkilöstö, myös ammattihenkilöstö, me luullaan tietävämme ja osaavamme esimerkiksi pelkästään suihkuputkesta. Että kyllä me osataan käyttää suihkuputkea. Mä tiedän sitä tosi paljon. Mutta jos siihen perehdytte, niin te huomaatte, miten vähän te tiedätte. Eli kirjallinen esitys siitä aiheesta ja lyhyt esittelyvideo. Ja tähän teette tämän itsenne
itseänne varten, mutta tämä samalla voi toimia parhaimmissa olosuhteissa. Jos saatte hyvän video, niin sehän toimii myös siinä omassa palokunnassa sitten jatkossa, että sitä hyödyntämällä, niin sitähän voidaan niin kuin muillekin sitä osaamista laajentaa sen videon avulla. Mutta tämä on erittäin hyvä oppimismenetelmä, millä opitte ne omat sammutusvälineet ja suojaimet, mitä te käytätte. Eli siinä nimenomaan se oman paloaseman sammutuskalustosuojaimet tulee tutuksi ja niihin liittyvät sitten nämä tämmöiset tietopohjaiset asiat, mihin ne oikeasti perustuu, eli tekniikkaa ja työturvallisuutta. Mulla on muutama, näitä en siis lähde käymään nyt näitä esimerkkidioja opettaa teille yhtään mitään, vaan nämä on niin kuin erinäisistä luennoista, vaan sattumavaraisesti on ottanut, tässä on tämmöinen savu, mitä savu sisältää. Vähän sitten sammutussuihkut ja vesivirrat, että lähdetään pienestä ja päädytään isoon vesitykkiin ja vesimäärä kasvaa ja minkälaisia erilaisia ja mitä eri sammutusvälineillä, minkälaisia litramääriä niin kuin mahdollisuus on tuottaa vettä ja suihkuttaa vettä. Tämä oli itse asiassa just se, mistä tuossa mainitsinkin, että veden sammutusvaikutuksesta ja pisaroiden niin kuin, toimintaperiaatteessa, miten se suihku oikeasti sammuttaa missäkin tilanteessa, mitä siellä tapahtuu siellä tulipalossa. Alipainesammutusturvatustekniikka tulee kurssilla, eli niin sanotusti ST-putken käyttö. Tässä on vaahtosammutuksesta, eli ihan tämmöisiä perusasioita. On ollut tilanteeseen, muista laitoinko itse, mutta saattaa olla, että todennäköisesti olin siis ryhmänjohtajana tilanteessa. Että todettiin, että mikä on, kun ei vaahto tuu. No, välisekoitin väärinpäin. Eli ihan näitähän tapahtuu, että siis ihan hyvä katsoa näitä perusjuttuja, mitä tehdään missäkin vaiheessa. Tässä on vähän perusselvitys, otettu fogneilit tässä yhteydessä ja miten niitä voidaan niin kuin käyttää ja minkälaisia virtauksia ja niissä on omaa tämmöistä jakoliitintä ja miten niitä voidaan käyttää. Perusselvitys alkusammutustiedustelulla, tämä on suoraan Pelastusopiston julkaisusta ja siinä, niin kuin, että miten se nyt muuttaa sitä selvitys niin kuin, työnjakoa. Tämä oli tätä rakennettua paloturvallisuutta ja mitä nämä RE, mitä nämä niin kuin oikein tarkoittaa. Palo-osastoinnista, vaaroista, mitä kaasupullot tulipalossa. Aluemäärittelyä, sortumovaaraa ja nimenomaan hallipalojen sammuttamista, miten siinä toimitaan ja miten se kokonaisuus menee, että tulee ymmärrys siitä omasta roolista siinä kokonaisuudessa. Sitten vähän liikennevälinepaloja ja tässä on tämmöinen probleema, että mikäs tässä nyt sitten, jos tämmöinen syttyisi palamaan, niin mikäs tämä nyt sitten oikeasti onkaan, eli siinä on tämmöinen puoliperävaunu ja kyseessä on siis ajoneuvo, liikenneväline, mutta sitten siellä onkin saunatrakki, eli tämä on niin kuin sauna kuitenkin, että kuinka tätä nyt pitäisi sitten mieltää tämä asia. Sitten on akkupaloista, sähköautopaloista, sitten QR-koodia. Seuraava kysymys. No niin, täällä päästä ollaan valmiina. Joo, mä itsekin lunttaan, että mikä se mun tekemä kysymys nyt olikaan. Eli mielipiteesi sammutustekniikkakurssi tarpeellisuudesta sopimushenkilöstölle. Siellä on yli 20 vastausta ja nyt on aika vähän hajontaa tässä. Okei. Otetaan vähän aikaa, niin ei anneta niin kuin vaikuttaa mielipiteeseen, mitä muut on vastannut. Mä tosiaan vähän aikaa, mulla on vielä aikaa jäljellä, niin mä pikkasen väläytän teille, eli tämä kurssihan on siis koulumaalissa, niin mä näytän teille, että minkä näköinen tämä on. Ja tosiaan tämä on niin kuin siellä
kullakin pelastuslaitoksella omassa koulumallissa se on sinne vuodenvaihteessa kopioitu, että viimeisin versio, eli sammutustekniikkakurssi 2024, on tosiaan käyttövalmis ja toivon mukaan sitä paljon järjestettäisiin. Okei, Joel, ota vaan ja esitä. Joo, täältä jako, niin noin siellä varmaan pitäisi näkyä. 80 vastausta. Nyt on hyvin ihmiset vastannut, on hyvin aktiivisia. Hyvä. Joo. Hieno homma. Hieno homma, että nähdään tarpeellisena. Oikein mahtavaa. Yes. Hyvä. Sitten mäpäs otan tuosta eka näkyville ton. Ja nyt pitäisi näkyttää itse kurssi. Eiks vaan? Joo, kyllä näkyy. Joo. Ja ei kun savusukelluskurssi. Nyt oli hyvin näkyy, mutta väärä kurssi. Joo. Sammutustekniikkakurssi ollaan kuitenkin oikeassa aiheessa nyt. Eli tämän näköinen se on koulumaalissa tämä kurssi ja varmaan tästä kun mä otan täältä ton vastaavan kouluttajan täältä tämä kurssiohjelma, minkä sitten alueellisesti kun näitä järjestetään, niin tämähän sitten ilmoitetaan siinä kurssikutsussa. Niin mä näytän, että minkä tyyppinen tämä on, mitä tämä sisältää. Eli tässä on juurikin, täällä on ensinnäkin ennakkotehtävä, sille on varattu aikaa, ja täällä on rakennuspalon sammutuksesta tästä julkaisusta nimenomaan luvut 5 ja 6. Ja sitten tässä on näitä teorioita alkuunsa. Aloitellaan kurssiin ja sitten on näitä työturvallisuuteen teemana nimenomaan liittyviä asioita. Ja sitten tätä sammutustekniikan teoriaa ja siellä tulee näitä erilaisia nimenomaan yleisesti tulipalon sammuttamista, mutta sitten suihkuputken käyttöä, pistosuihkuputken käyttöä ja käsisammuttimen alkusammutustiedustelun tekemistä ja oppimistehtävä ohjeistus tulee tässä alkuvaiheessa. Sitten harjoituksissa tulee nämä henkilösuojaimet kattavammin, että myös kurssille pyritään saamaan aina muutakin sammutustoiminnassa käytettävää suojavarustetta kuin pelkkä se siis perinteinen palopuku. Sekä sitten painemahengityslaitteesta tulee tämä lisäilman syöttäminen. Sitten tulee ihan sammutus- ja raivausvälineet, suihkuputken käyttö, ihan tämmöistä perusosaamiseen liittyvää, että mitä tarkoittaa vaikka se, että onko meillä työntävä vai imevä suihkuputki, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Sitten siellä itsenäisessä opiskelussa tosiaan tämä oppimistehtävä sekä sitten tämä uudet energiamuodot liikennevälineissä, energiavarastoissa. Sitten on tämä ministeriöohje, siitä se on täällä ja sekä sitten on taltioidut, mitä tässä webinaarisarjassakin on Pasi Paloluomalta kuultu sammutustaktiikasta ja palon tutkinnasta, niin Pasi on myös tähän kurssille aikanaan tehnyt jo kyseisistä aiheista, ollaan tallennettu etänä, eli nämä on mahdollisuus sitten katsoa omalla ajalla. Sitten on rakennuspaloon nimenomaan liittyen tähän paloturvallisuuteen, eli paloluokitukseen, paloosastointiin, paloteknisiin ominaispiirteisiin, aluemäärittelyyn ja nimenomaan sitten rakennuspalon sammutustoimenpiteissä esimerkkinä teollisuusrakennuspalo. Sitten tässä on kohdekäynnit, jossa nimenomaan tämä rakenteellinen paloturvallisuus ja kohdetutustumiset integroituu nyt tähän kurssiin, joten tämä on samalla sitten sitä alueellista kohdetuntemusta lisää, mutta sitä kautta myös sitä tämän ymmärrystä, eli miten se, idea tässä on niin, että tässä on esimerkkikohteet kaikista eri paloluokista ja miten niissä on huomioitu paloosastointi ja nämä erilaiset palotekniset ominaispiirteet, esimerkiksi onko se automaattisia sammutuslaitteistoja, paloilmatilaitteistoja, savunpoistoa, kuivanousuja ynnä muita.
Sitten sammutustekniikan teoriasta lisää, eli liikennevälinepalon sammuttamista, sitten näitä litium-ioniakkupaloja, sähköautopalon sammuttamista, savuhallintaa. Sitten sitä savuhallintaa käytännössä harjoitellaan sekä sitten nimenomaan sitten sammutusta vesitykillä ja järeällä suihkulla. Perusselvitys alkusammutustiedustelulla, lämpökameran käyttöä, sähköautoon tutustumista. Sitten oli tämä oppimistehtävien tuotosta esittely. Tämä oli se alueelliselle tunnille varattu aika, vaahtosammutustekniikkaa teoriassa, joten sitten päästään, tämä on nämä 2 tämmöistä koko päivän harjoituspäivää lopuksi, eli alueellinen harjoitus, vaahtosammutus, keika-ajo ja siellä sitten ne puhdas paloasematoimintamallin mukaiset huollot sitten loppuun. Sekä sitten niin sanotusti rakennuspalon sammutusta, eli simulaattoreissa alkusammutustiedustelua, suihkuputken käyttöä, pistosuihkuputkisammutustekniikkaa ja mahdollisesti hyödynnetty tässä yhteydessä myös ST-putki. Siinäpä se kurssi on. Oikeastaan tässä menee niin, kello on sen verran paljon, että mulla oli se yksi kysymys täällä vielä jossain. Kun se ei ollut muistaakseni tämä, vaan se on tämä. Siinä QR-koodi vaihtui. Aiotko hakea sammutustekniikkakurssille? Kyllä. Nyt mulla tuli itsellä se tänne. Käyhän vastaamassa. No niin, täällä alkaakin vastauksia tippumaan jo aivan hyvin. Jes, tästä varmaan iso kuva näkyy. Kyllä, hyvä. Mulla ei tässä vaiheessa tämän osalta muuta. Nimenomaan nyt päivällä niin mä tuon tämän kurssin esittelin teille tämmöisestä näkövinkkelistä, että nimenomaan niin kuin päätoimisen henkilöstön osaamisen kehittämisen apuna tämä sammutustekniikkakurssi. Ja pitemmittä puheitta, niin lähden tästä eteenpäin. Eli tavoitteena on niin kuin asettanut tälle luennolle nyt sen, että ensinnäkin herätän teidän mielenkiintoa tätä kurssia kohtaan, että te mahdollisesti osaatte kertoa sitten luennon jälkeen, että no mistä tämä kurssi löytyy, mitä tällä kurssilla olevaa oppimateriaalia on semmoista, että mitä te voisitte hyödyntää sitten siinä omassa työyhteisössä, omassa työpaikkakoulutuksessa. Sekä sitten, jos teillä ei ole pääsyä sinne kyseiselle kurssille, niin kuin että nimenomaan, että innostutte siitä, että te hankitte pääsyn koulumaalissa sinne kyseiselle sammutustekniikkakurssille ja lähdette tätä materiaalia sitten jatkossa hyödyntämään. Ja tähän pohjautuu tämä kurssikin, oikeastaan tässä moni asia niin kuin kietoutuu toisiinsa, ja tässä kun on tullut tämä viime vuoden aikana tämä uusi ohje, johonka nyt tässä niin kuin webinaarisarjassakin on useampaan otteeseen jo viitattu, niin tämä uusi ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaanhan nimenomaan painottaa tätä osaamista. Ja tämä sammutustekniikkakurssi on niin kuin sopimushenkilöstölle. Mä pikkasen nyt puhun siitä, että mikä tämä kurssi on niin kuin sopimushenkilöstön näkökulmasta, mutta kuitenkin sitten käännän sen asian niin, että miten te sitten, ketä täällä on kuuntelemassa nyt, niin päätoimisen roolissa, niin pystytte tätä sitten niin kuin hyödyntää tosiaan omassa harjoitus- ja koulutustoiminnassanne, mutta toisaalta teidän on hyvä myös tietää, että mitä sopimushenkilöstölle on niin kuin kurssitarjonnassa tapahtuvia muutoksia. Ja tosiaan tätä niin kuin varsinaista osaamista me Pelastusopistolla nähdään niin kuin me asetetaan osaamisperusteisia oppimistavoitteita, joita sitten niin kuin asetetaan esimerkiksi tiedollisiin tavoitteisiin, että muistaa asioita, sitten että ymmärtää asioita, no sitten taidollisiin tavoitteisiin, että osaa soveltaa niitä käytännössä, sekä sitten vähän tämmöistä abstraktimpaa, että osaa asennoitua asioihin oikealla tavalla, ja asennehan on semmoinen, mihinkä sitten on hankalempi
toisaalta niin kuin vaikuttaa, mutta se on itse asiassa, vaikka se on tuolla pienimpänä, niin se on näistä itse asiassa kaikista merkittävin. Ja nimenomaan tämä ohje painottaa siis osaamista. Ja siitähän mulla pamahtikin saman tien, kun minä olen taas laatinut muutaman kysymyksen tähän teille, tähän webinaarin yhteyteen, että mitä vähän aktivoida teitä, jos heität sen kysymyksen sinne, itse edes ulkoa muista, kun mä niitä tein niin monta, että mikä kysymys mulla nyt olikaan tuossa QR-koodin takana, mutta se tulee sinne teille viestikenttään tuohon näkyviin, että sitä kautta pystytte vastaamaan. Että mä toivon, että siis vastatkaa kaikki tähän, nämä on helppoja kysymyksiä, ja jos jo sait sitä sinne viesteihin keskusteluun. Joo, kysymyksen laitan viesteihin, ja nyt meillä alkaa tulla näitä vastauksiakin, niin mä jaan täältä näytön. Pitäisi näkyä siellä, miten ihmiset vastaa. Joo, eli tämä ensimmäinen mun kysymys oli nimenomaan tähän pelastuslaitoksen koulutussuunnitelmaan, että miten niin kuin pitkälle aikajänteelle se on laadittu. Ja tosiaan vaihtoehtoina 1, 2 tai 3 vuotta. Joo, tosiaan kaikki pääsette niin kuin vastaamaan, että jos teitä on useampi siellä niin kuin seuraamassa esitystä, niin tosiaan tuon QR-koodin avulla pystyy sillä omalla puhelimella ihan vaivattomasti saa tuon kysymyksen esiinsä, ja siitä klikkaamalla sitten sitä oikeaa vastausta, niin pystyy vastaamaan. Tai sitten toinen vaihtoehto, että sillä välineellä, tietokoneella, puhelimella, millä seuraattekaan tätä webinaaria, niin suoraan tuosta keskustelukentän kautta pääsette vastaamaan. Yes. Suurimmalla osalla 1 vuosi. Tästä varmaan niin. Joo. Tätä niin kuin vastatkaa vaan vielä jo, kellä on vastaaminen meneillään, niin siinä, mutta tämmöinen niin sanotusti niin kuin alustava oma arvioni oli, että se varmaan se vuosi lienee se että se on niin kuin perinteet ovat sen kaltaiset monesti pelastuslaitoksella, että se vuodeksi laaditaan. Ja tullaanpa siihen sitten tuossa myöhemmin. Ja mä nyt tässä esityksessä käyn ensin meillä on siis ollut sammutustekniikan webinaaria jakso 9 menossa, mutta mä nyt halusin vielä, että mikä se sammutustekniikka nyt oikeasti niin kuin tarkoittaa, niin käyn sitäkin tässä vielä läpi. Sitten, että no miksi tämä kyseinen kurssi nyt on tarpeellinen sopimushenkilöstölle, mitä taustaa tässä on niin kuin käytetty, minkälaisia tietopohjia ja kehitystyötä tehty, mitä tämä itse kurssi nyt sitten sisältää. Ja sitten itse asiassa mä en tuohon olekaan päivittänyt tuohon äskeiseen, niin sitten vielä nimenomaan se, mikä tässä päivänäytöksessä nyt on se oleellisin asia, että miten te päätoimiset voitte tätä hyödyntää. Ja siis sammutustekniikan määritelmähän on niin kuin, esimerkiksi palo- ja pelastusosastossa määritelty niin, että siinä kyseisessä sammutustekniikalla tarkoitetaan sammutuksessa käytettäviä välineitä ja keinoja. No, mä olen itse halunnut tähän lisätä myös tämän aineen, koska sammutusväline ei toimi ilman sitä sammutusainetta. Ja sitten kun konkreettisemmin katsotaan esimerkiksi suihkuputkella sammuttamista, niin mistä tämä sammutustekniikka, mitä sitten suihkuputkia missäkin tekniikassa käytetään, niin mistä se muodostuu. Ja sitten tähän sammutusaineeseen eli veteen liittyy monta asiaa. Eli sitä, miten sitä siirretään, minkälaisella letkukalustolla, minkälaisia paineita me käytetäänkö me veden seassa sitten jotain niin kuin lisäaineita, esimerkiksi veden pehmentämiseen, pintajännityksen poistamiseen. Sitten se sammutusväline, suihkuputki, minkälainen suihkupaine, nimenomaan siis suihkupaine, mikä lähtee suihkuputkelta, ja sekä sitten veden virtausmäärät, minkälainen automatiikka siinä suihkuputkella on, miten se toimii, mitä erilaisia ominaisuuksia se sammutusväline sisältää. Ja sitten se
siis nämä, kun äsken oli siis keinot, menetelmät, niin me sammuttajat, mehän ollaan sitten niitä käyttäjiä, jotka ratkaistaan sitten, että millä tapaa tätä sammutusainetta ja välinettä käytetään. Ja siinähän vaikuttaa moni asia, että mihin me sijoitutaan, miten me sitä suihkuputkea, niin kuin, miten me suunnataan, liikutellaan, kauanko se pidetään yhtäaikaisesti auki, minkälaisia suihkukulmia. Ja niin kuin tässä webinaarisarjassa on tullut, niin eri tekniikoissa suihkuputkea käytetään eri tavalla. Esimerkiksi sisäsammutustekniikassa tosiaan niin se, mitä Ismokin tuossa äsken puhui, että tavallaan tämä pienpisarasammutus on vähän niin kuin pulssisammutusta, niin siinä on ihan tietyn tyyppinen nimenomaan nyt se menetelmä, se keino, millä me tätä suihkuputkea käytetään. Sitten tämä siirtymäsammutustekniikka, taas se keino on nimenomaan se, että se suihku pidetään paikallaan tiettyyn pisteeseen suunnattuna ja mahdollisimman kapealla suoralla suihkulla. Ja tästä muodostuu se kyseinen sammutustekniikka. Ja äskeiset esimerkit siis nimenomaan sisäsammutustekniikan yksi osa-alue, eli pienpisarasammutus tai sitten se siirtymäsammutustekniikka. Ja no nyt sitten ihan tähän sammutustekniikkakurssille, että mitä perusteita sille on, että miksi tämmöinen kurssi tarvitaan. No siis tätä historiaa, tässä on tullut monta kertaakin jo, että sammutustekniikkaa on kehitetty, että on tullut vaihtoehtoisia sammutusmenetelmiä, sitten puhuttiin täydentävistä sammutusmenetelmistä, uusista sammutustekniikoista. No, tässä on ollut monenlaista, ja niin kuin Ismo äsken esitteli, että puhutaan niin kuin täydentävistä sammutustekniikoista, mutta joka tapauksessa summa summarumhan tässä on, että erilaisilla sammutustekniikoilla toteutetaan valittua sammutustaktiikkaa. Ja nimenomaan tämä sammutustekniikkoja meidän täytyy osata useita erilaisia, hyödyntää erilaisia sammutusvälineitä. Lisäksi meillä on tähän taktiikkaan tullut tämä nelikenttämalli, joka tuli sieltä Alankomaista mukaan tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Meillä on työturvallisuuteen liittyen tapahtunut paljon esimerkiksi altistumistutkimuksia, joista on saatu tietoa, esimerkiksi Skellefteå-malliin liittyvät tutkimukset ja näin, ja sitä kautta tietous näissä asioissa on lisääntynyt. Sitten mietitään niin kuin yhteiskunnallista kehittymistä, että miten niin kuin rakennettu paloturvallisuus lisääntyy, eli millä lailla erilaisissa rakennuksissa ja muissakin ylipäänsä niin kuin ajoneuvot kaikki, että miten niin kuin paloturvallisuus missäkin on huomioitu. Sitten akkuteknologian niin kuin kehitys ja yleistyminen, esimerkiksi sähköautot ja ynnä muut välineet, jotka toimii, polkupyörät, potkulaudat ynnä muut, toimivat litium-ioni-akustoilla, niin näiden huomioiminen sit sammuttamisessa. Lisäksi ympäristökysymykset, muun muassa sammutusvahdoissa on tullut, että sammutusvahtojen käyttöä on tiukennettu, että mitä voidaan käyttää, sekä sitten on alettu huomioimaan myös tämä, että miten se sammutusjätevesi, että miten se tulisi huomioida. No nyt kun katsotaan puhtaasti siis sopimushenkilöstön koulutusjärjestelmän historiaa hyvin pitkältä aikaa, niin siellähän on jo ennen pelastusopiston aikaa Spekin alaisesti ollut hyvin samankaltaiset kurssit, eli sammutustyökurssi, nykyinen pelastustoiminnan peruskurssi ja savusukelluskurssi. Nämä on käytännössä ollut ne keskeiset kurssit, jotka on nimenomaan niin kuin sammuttamiseen liittyviä kursseja. Ja nyt mä hiukan kärjistän, mutta mä väitän, että mä en ole kovin paljon väärässä tässä, vaan siis nimenomaan tällä pelastustoiminnan peruskurssilla, entisellä sammutustyökurssilla opitaan veden kuljettamiseen, siirtämiseen liittyvät tiedot ja taidot sekä sitten ryhmässä toimimiseen liittyviä asioita sekä työturvallisuuteen, kuten suojainten ja painoilmahengityslaitteen käyttöä. Mutta miten se itse sammuttaminen? No siihen ei oikeastaan tällä pelastustoiminnan peruskurssilla tule muuta kuin se alkusammutustaito. Varsinaista sammuttamista ei kurssi juurikaan sisällä. Se riippuu sitten tietenkin aikaisemmin kurssinjohtajasta, nykyisestä vastaavasta kouluttajasta, että minkälaisia harjoitteita hän on siihen kurssiin laatinut ja kenties sitä kautta on sitten tullut jonkin verran myös sitä itse sammuttamista.
Mutta sitten savusukelluskurssi, se taas suppeasti keskittyy savusukeltamiseen hyvin pitkälti siihen, että mikä on se savusukellustekniikka, liikkuminen, etsiminen ja varsinainen suihkuputken käyttötaito on ollut hyvin vähäistä kurssilla keskittyen ihan niin kuin muutamaan harjoitteeseen käytännössä niihin kuumiin harjoitteisiin, jotka tehdään sitten sisäpalosimulaattorissa ja nimenomaan korostuu se pienpisarasammutus siitä sisäsammutustekniikasta yhtenä osa-alueena. Se on korostunut ylitse tässäkin ja kaikki muu, mitä tähän sammuttamiseen liittyy, sitä ei ole ollut millään kurssilla. Ja tässä on niin kuin suuri tarve syntynyt tälle sammutustekniikkakurssille. Ja se, että mihin tämä kurssi pohjautuu, niin sehän pohjautuu tosiaan, niin kuin jo tuossa äsken sanoin, niin tähän sammutustekniikka rakennus- ja liikennevälinepaloissa hankkeeseen sekä näihin julkaisuihin. Lisäksi taustalla tämä savusukellusosaamisen kehittämishanke jo aikaisempana hankkeena sekä sitten yhtäaikaisesti ollut tämä pelastajan työvälineet ja henkilökohtaiset suojaimet metsäpaloissa hanke. Savusukellushankkeessa oli myös kyselytutkimus 2020 vuonna, jossa oli savusukellukseen ja sammutustekniikan osaamiseen liittyvä kyselytutkimus, sisälsi 43 kysymystä. Tuli erittäin hyvä vastausotanta, 1635 henkilöä sekä päätoimisesta että sopimushenkilöstöstä vastasi tähän, joka vastaa siis käytännössä noin 8% koko pelastustoimintaan osallistuvasta henkilömäärästä. Eli sen pohjalta on tätä kurssin tarvetta analysoitu myös. Sekä sitten kurssin suunnittelun yhteydessä on tehty ja toteutuneista kursseista näitä kyselytutkimuksia. Ja tosiaan ensimmäisen kerran kurssia pilotoitiin Lapin pelastuslaitoksella 2022 vuonna. Ja sitten sopimushenkilöstössä tämä soveltuu nimenomaan siis henkilöstön perus- ja täydennyskoulutukseen, soveltuu myös ryhmänjohtajille ja jatkossa siis ensi vuoden alusta niin ennen savusukelluskurssia tämä kurssi tulee olla suoritettuna. Ja sitten kun katsotaan tätä uutta ministeriön ohjetta, niin tämähän tosiaan edellyttää kaikilta, ei pelkästään savusukelta, vaan kaikilta nimenomaan osaamista, jotka liittyy esimerkiksi työturvallisuuteen, rakennusten palonkestoon, palo-osastointiin, erilaisiin sammutustekniikoihin ja asioihin nimenomaan siis, mitä tämä kurssi sisältää. Sillä on siis paljon työturvallisuuteen liittyvää asiaa, esimerkiksi minkälaiset erilaiset säädökset ohjaa tätä sammutustoimintaa, minkälaisia erilaisia vaara- ja altisteasioita tulipaloissa esiintyy, suojaimiin, sitten tähän vaara-alueen määrittelyyn ja nimenomaan korostuu myös tämä puhdas paloasematoimintamalli niin teoriassa kuin käytännössä. Tulipalon sammuttamiseen tietenkin myös rakenteelliseen paloturvallisuuteen liittyviä asioita, myös tämä sammutustaktiikka mukana. Ja sitten myös liikennevälinepalot ja niissä myös omanaan sähköautopalot, savunhallintaa. Sitten sammutusteknisiä juttuja on suihkuputkisammutustekniikkaa, järeet suihkut, vesitykki, vaahtosammutusta, sitten pistosuihkuputket, alkusammutustiedustelu sekä sitten jätetty myös alueelliselle niin kuin omalle tarpeelle, jos on vaikka tietty väline alueella käytössä, niin sille oma aikansa ja paikkansa siihen kurssiin. Ja kurssi sisältää myös niin sanotusti sovellettuja sammutusharjoituksia. Lisäksi palon tutkinta huomioitu tällä kurssilla teoriassa. Sisältää myös tämmöisen laajahkon parityönä tehtävän oppimistehtävän. Ja sitten mennään siihen, mitä nimenomaan niin kuin päätoimisille tässä haluan, on nimenomaan savusukellus ja sammuttaja kelpoisuus osaamisen näkökulmasta. Mutta tässä tähän väliin kysymys. Ja se huomasinkin tuosta, että jo laittoi sen sinne keskustelupalstalle. Ja QR-koodilla pääsee myös mukaan.
Kyllä. Ja tässä nimenomaan nyt kun tähän osaamiseen mennään, niin haluan kysyä, että miten sammuttamiseen ja savusukeltamiseen liittyvää osaamista arvioidaan pelastuslaitoksellasi? No 7 vastausta saatu. Otetaan vähän aikaa, niin jo voit sitten ottaa sen jaon siitä. Kyllä. Eli jotka haluaa QR-koodin napata tuosta, niin napatkaa sen nyt ennen kuin vaihdetaan näyttö tänne minun näytölle. Totta. No niin, ja ruutu vaihtuu tänne minun näytölle. Ja sieltä varmaan alkaa näkymään vastausten määrä. Kaksi vastausta ei mitenkään. Ylivoimaisesti suurimmassa osassa seurataan harjoitusten määrää. Sitten on 4 vastausta seurataan harjoitusten määrää ja laatua. Ja osaamista arvioidaan henkilötasolla. 1 vastaus kehityskeskustelu ynnä muita. 33 vastausta tähän mennessä. Jes, tästä varmaan kuva piirtyy. Kyllä. Ja se, että tässäkin niin kuin, mitä ennakkoa arvioin, niin olettamus osui aika lailla siihen. Eli nyt jos mietitään tätä uutta ministeriöohjetta, niin sehän nimenomaan ohjaa pelastuslaitoksia siihen osaamisen arviointiin, jolloin niin kuin tuossa tultaisiin siihen myös laadulliseen arviointiin ja tietysti ihannetapauksessa vielä niin kuin hyvinkin henkilökohtaisen niin kuin osaamistarpeen arviointiin ja analysointiin ja kehittämiseen. Mennäänpä eteenpäin tässä ja katsotaanpas tosta noin. Ja varmaan jo kun tässä on ollut tätä surffailua, niin eikö siellä esitystilassa näyttää mun diakelpoisuus nyt? Kyllä näkyy. Joo. Ja kelpoisuus siis, mä vähän laajensin tätä nytten, että mä en nimenomaan nyt en keskity siis savusukelluskelpoisuuteen, vaan tämä uusi ohjehan määrittelee nimenomaan nyt, kun katsotaan siis tulipalojen sammuttamista, niin tämähän koskee kaikkia, jotka osallistuu siihen sammutustoimintaan. Ja kaikkien osalta määritellään kelpoisuutta, ei pelkästään savusukeltajia. Ja koulutushan perustuu, siis se peruskoulutus on nimenomaan se, että siellä täytyy olla taustalla, siis no tuossa on esimerkkinä nyt tuo pelastajatutkinto ja sitten sopimushenkilöstön kurssit. Että minkälainen on niin kuin se joko ammatti- tai sopimushenkilöstö taustalta oleva peruskoulutus siihen hommaan. Sitten se terveystarkastuslausunto, eli terveydentilan arviointi, ja kyseessä on kaikkien osalta altisteinen työtehtävä, joka edellyttää siis vähintään 3 vuoden välein terveydentilan tarkastusta. Ja se tarkastuksen laajuushan perustuu taas sitten pelastuslaitoksen tekemään työterveyden tähän työterveyshuoltosopimukseen ja siinä määriteltyihin seikkoihin, että miten se itse tarkastus tehdään. Mutta kyseessä on altisteinen työtehtävä, joka sitten sitä kautta tulee ihan lainsäädännöstä se terveydentarkastusvelvoite niin työnantajalle kuin työntekijöille, että täytyy siinä käydä. Sitten toimintakyvyn osalta FIREFIT-testaus ja siinä samalla lailla se riippuen tuloksesta, niin on tosiaan se 1-3 vuoden välein, se on siis joka tapauksessa vuoden välein, jos ei mitään muuta tehdä, mutta mikäli pelastuslaitos haluaa käyttää sitä, mitä ohje ja FIREFIT-ohjeistus antaa niin kuin mahdollisuuden, eli harventaa sitä testausväliä, niin sehän perustuu siihen, että siihen henkilökohtaiseen FIREFIT-indeksiin, että henkilö saavuttaa niissä
ikäluokkakohtaisissa omissa tuloksissaan sen ikäluokan osalta sen arvon hyvä, eli se on ikään sidonnainen, jolloin se pitää olla jokaisessa se hyvä. Kaikissa lihaskuntotestin osa-alueissa sekä sitten aerobisen testin osalta, eli se vaatii sitten hyvää kuntoa, että sitä voidaan harventaa. Ja sitten taas muilla kuin savusukeltajilla, niin tosiaan sehän ministeriöohjeen kautta tämä toimintakyvyn seuraaminen on suositus, se ei ole velvoittava, vaan suositus, ja siinä se FireFit-indeksin tulisi olla vähintään se 2. Mutta sitten osaaminen, mihin me nyt keskitytään, eli tämä uusi ohjehan tuo siinä semmoiset, että osaaminen tulee, siitä pitää tehdä dokumentaatiota, jota tuossa äsken kysyinkin, että millä lailla sitä osaamista seurataan, ja siinä se suuri osa oli se, mitä tähän saakka on ohjeistus edellyttänyt, eli esimerkiksi savusukelluksen osalta on tullut se 3 vuosittaista harjoitusta täytyy olla. No nyt jatkossa tätä pitäisi laajentaa niin, että se pitäisi olla enemmän siihen osaamispainotteinen, eikä vain tilastollinen lukumäärä, että montako harjoitusta, vaan myös, että mitä se on se harjoitussisältö, minkälaista osaamista se on kehittänyt, antanut. Ja tässä voidaan siis huomioida myös hälytyksillä tapahtuva osaamisen todentaminen. Ja tämähän edellyttää siis henkilökohtaista dokumentaatiota ja tarvittaessa sitten esihenkilö varmistaa ja todentaa sen. Ja itse näen, että tässä on hyvä myös tässä yhteydessä, että kannattaako olla monenlaisia kirjanpitoja, vaan jos pelastuslaitoksella voidaan yhdistää esimerkiksi altistumisseuranta, että voidaan samassa yhteydessä sitten osaamisen lisäksi ja näin yhdistää näitä asioita. Sitten tämä ohjehan, nämä on suoraan ohjeesta otettuja juttuja, eli turvallinen ja tehokas toimiminen pelastustehtävissä edellyttää riittävää tehtävämukaista osaamista. Ja tuosta mä kerroinkin jo, että minkälaisia vaatimuksia, että miten sitä osaamista voidaan määritellä. Ja toi sitten, että tosiaan siis sitä voidaan hankkia koulutuksilla, kokemuksia analysoimalla. Ja nimenomaan tämä jatkuva oppiminen, sehän on se tässä se juttu. Ja sitten toi koulutussuunnittelu, jota oli ensimmäinen kysymys, johon se ylivoimainen vastaus oli, että vuoden suunnitelma, niin tämä ohjehan nimenomaan ohjaa siihen suuntaan, että se suunnitelma täytyy olla pidemmän aikavälin suunnitelma. Ohjeessa puhutaan 3 vuodesta. Ja mä näytän siitä ihan konkreettisen esimerkin kohta. Ja osaamisvaatimuksethan tähtää siihen, että se työskentely olisi siis turvallista, tehokasta ja sitä kautta myös mahdollisimman vähän altistavaa. No miten sitä osaamista sitten osoitetaan sitten niin kuin täällä on, että siis tiettyjä asioita täytyy harjoitella vuosittain. No sitten tuosta kuumasta työskentelystä niin on niin kuin ehdoton niin sanotusti minimivaatimus, että se tulee olla niin kuin kerran 3 vuodessa. Itse kun ajattelen omalta kohdaltani tätä asiaa, niin mä oon koko urani aikana tietysti toiminut kuumakouluttajana, niin mulla on tullut näitä kuumassa työskentelyn osaamisen näyttöjä niin sanotusti käytännössä vähintään 5 per vuosi. Ja jos mä ajattelen, että se on 1 per vuosi, niin mä pidän sitä ehdottomana miniminä. Ja tässä nyt sitten, kun tämä on kerran 3 vuoteen, niin se on kyllä niin teoreettinen minimi, että tämä ei missään tapauksessa ole niin kuin tavoitetila. Lisäksi sitten, että kun ohje kuitenkin nimenomaan painottuu sukellustoimintaan, niin, mutta täällä silti otetaan kantaa, eli savusukellustekniikan osaamisen lisäksi on huomioitava riittävä osaaminen sammutustekniikassa sekä sitten näissä selvitysmalleissa, altistumisen vähentämisessä sekä myös alueen kohdetuntemuksessa. Ja sitten tuosta, että tosiaan, että siis se harjoitusten määrän seuranta ei ole se ei siis ole oikeastaan hyvä mittari, vaan oleellisempaa on se henkilöstön osaaminen ja toimintakyky. Ja itse, tämähän nyt on tämmöistä idealismia, mutta näen, että ideaalitilanteessa, kun me ollaan siis tässä vaiheessa, niin meillä on hankittu se peruskoulutus.
Ja sitten kun astutaan niin sanotusti siihen työhommiin, niin siihen täytyy saada perehdytystä, miten työpaikalla ne säännöt, ohjeet, miten niitä noudatetaan, minkälaisia suojaimia käytetään, miten työturvallisuusasiat. Sitten käydään erilaisissa kohteissa tutustumassa. Sitten sitä jatketaan sitä kehittymistä läpi työelämän. Että se koko ajan se tieto laajenee ja myös samalla niin kuin sen aihealueen sisällä niin kuin syvenee. No, tässä on sitten muutama kysymys teille, että osaatko arvioida, määrittää ja eristää vaara-alueet. Arvioida kohteen sortumavaarat ja sortumavaarallisen alueen, kohteen rakennustyypin ja arvioimasi paloluokan perusteella. Sitten osaatko hyödyntää palo-osastointia työskenneltäessä? Osaatko toimia mahdollisimman vähän altistavien työtapojen ja menetelmien mukaisesti sammutus- ja pelastustyössä sekä niihin liittyvissä huoltotoiminnoissa? Sitten osaatko selittää, miten alipainesavutuuletus, ylipainesavutuuletus, tilojen ylipaineistaminen, alipainesammutustuuletus, no nyt tulee vähän niin kuin jo toistoon näköjään, eroavat toisistaan ja miten ne teknisesti toteutetaan. Eli näähän on suoraan ministeriön ohjeen osaamisvaatimuksista on nämä kysymykset tähän laittanut. Lisäksi, näitähän mulla jatkukin täällä. Osaatko perustella monipuolisesti sammutustyössä käytettävien aineiden, välineiden, tekniikoiden, sammutusvaikutukset, käyttökohteet, tilanteet, muun muassa pisarakoon vaikutus ja savuhallinnan merkitys? Osaatko sammuttaa erilaisilla sammutustekniikoilla, välineillä, aineilla ja välineillä? Sitten osaatko jatkuvasti arvioida työskentelyn turvallisuuden ja tarvittaessa keskeyttää? No niin. No miten tätä osaamista nyt sitten oikeastaan pitäisi niin kuin jatkossa tarkastella, kun mietitään sitä koulutussuunnittelua ja lisäksi sitä laatua? Mä itse näen tämän asian näin ja mä haluan nyt nimenomaan korostaa, että ohjeen valossa keskityn nyt nimenomaan niin kuin sammutustekniseen sekä sitten tähän savusukellukseen liittyvään osaamiseen. Ja tässä on nyt 3 vuoden tämmöinen ajatus suunnittelusta. Eli meillä on joku kriittinen osaaminen, mihin ohjekin viittaa useammassa kohtaa. Että siellä on tiettyjä asioita on harjoiteltava joka vuosi. Eli se on kriittistä osaamista. Se sisältää teoriaa, se sisältää harjoituksia. Ja tässä nyt mun mielestä haluan tämänkin nostaa vielä, että aikaisemmassa ohjeessa se painottu harjoitustoimintaan. Uusi ohje painottu osaamiseen. Ja osaamiseen liittyy myös teoriatieto. Koska teoriatieto syventää ja tukee meidän harjoitustoimintaa. Meillä pitää olla ensin teoria hallussa, jotta me voidaan harjoitella menestyksekkäästi ja ymmärtää, mitä me oikeasti ollaan tekemässä. Ja tämä kriittinen osaaminen, se pitää toistua joka vuosi. Tämä samat kriittiset asiat, että me osataan ne varmasti. Mutta sitten 3 vuoden välein meillä on tiettyjä, jotka kehittää meidän osaamista sille, että ne osa-alueet vaan, että ylläpidetään tiettyä osaamistasoa, mutta voivat se myös kehittyy ja laajenee. Ja meillä vaihtuukin vuosittain 3 vuoden välein, mitä erilaisia asioita me harjoitellaankin, vaan kerran 3 vuodessa. Ja mä näen, että kriittistä osaamista mun mielestä on teoria, joka liittyy työturvallisuuteen. Eli suojaimet, niiden käyttö, käytölakien huolto. Esimerkiksi altistumisen vähentäminen, työturvallisuuteen liittyvä ohjeistus, mitä asioita, jotka liittyy turvallisen savusukelluksen toteuttamiseen. Harjoituksista mä näen, että esimerkiksi painema hengityslaite, sitä pitää harjoitella joka vuosi. Pitää oikeasti vähintään kerran vuodessa tehdä jonkinlainen selvitys ja käyttää suihkuputkea, että osaa käyttää sitä. Sitten savusukellustekniikkaharjoite. Sitten myös tämmöinen onnettomuustilanne. Eli silloin kun tapahtuu joku onnettomuus, esimerkiksi savusukeltaja jää tietyn kappaleen alle puristukseen, niin miten toimitaan. Ja tämäkin on ohjeessa mainittu erityisesti, että täytyy tämmöisiin onnettomuustilanteisiin niin kuin suunnitelmallisesti ja harjoituksellisesti varautua. Sekä sitten näen, että sammutusharjoitus aidon kaltaisissa olosuhteissa, onko se savusukellusharjoitus, mä painotan, että sammutusharjoitus aidon kaltaisissa olosuhteissa.
On se sitten sisäpalosimulaattori, hyökkäyskontti, talonpoltto, mutta aidon kaltaiset olosuhteet. Sitten kun katsotaan vuositasolla, että mitä niin kuin kerran 3 vuodessa, niin voisi olla esimerkiksi näin, että meillä voisi olla aluemäärittelyyn liittyviä asioita, sähköautoihin liittyviä litium-ioniakkupaloihin, sähkövaaraa, automaattisen paloilmoittimeen, käsisammuttimeen, alkusammutustiedustelu. Teoriaa ja näihin liittyviä sitten harjoituksia esimerkiksi kohdetutustumiskäynnin yhteydessä voitaisiin määritellä, että miten siinä kohteessa määritellään erilaisia alueita, tehdä sellaisia skenaarioita, miten sortumavaaraa voidaan kyseisessä kohteessa arvioida, jos siinä olisi tulipalo. Sitten, että automaattikohde, niin kerrotaan myös sitä automaattista paloilmoitinta. No sitten taas sähköautot. Sähköautot on tuttu, että niitä tulee vastaan jo tällä hetkellä joka paikassa, niin varmaan semmoinen saadaan myös palokuntaan niin sanotusti tutustuttavaksi, jollei jo henkilöstöllä itse ole tai pelastuslaitoksella ja tutustua siihen ja lähinnä siihen tunnistamiseen liittyviin asioihin sekä sitten ihan tehdä harjoite, en tarkoita tällä sähköautolla, vaan kenties sitten ihan tämmöisellä perinteisellä romuautolla, purkuun menevällä autolla, että miten sitä paloa pystytään jäähdyttämään, minkälaisia toimenpiteitä se meiltä vaatii. Alkusammutustiedustelu, sitäkin täytyy harjoitella, miten se selvitysmallina toteutetaan, sekä sitten esimerkiksi vesitykki, järe, suihku, niiden harjoitus sekä samalla sitten lisäveteen liittyvät harjoitteet. Sitten toinen vuosi voisi olla pistosuihkuputkiin liittyvää savuhallintaan. Tähän savuhallintaan oleellisesti yhtenä voidaan liittää tämä sammutuskuljetustekniikat, taas rakenteelliselta puolta esimerkiksi automaattiset sammutuslaitteistot. Ja taas kohdekäynnin tutustumisen yhteydessä voidaan sitten ottaa näitä teemoja, savunpoistojärjestelyt, sammutuslaitteistot eri kohteessa. Sitten pistosuihkuputkien käyttö sammutushyökkäyksen tekemisessä, jauhe ja vesi sekä sitten, että miten niillä voidaan tehdä rajoituslinjoja. Enkä tarkoita sitä, että pitäisi ainoastaan miettiä siellä katolla, vaan myös ihan niin kuin palo-osastoinnin kohdalla, että miten onko se mahdollista ja miten se niin kuin taktisesti voitaisiin tehdä. Sekä sitten keinosavulla on järkevä harjoitella esimerkiksi savutuuletusharjoituksia ja ylipaineistamista. Sekä sitten tämä sammutustuuletus ali- ja ylipaineella. Sitten 3 vuoden viimeinen vuosi, siellä voisi olla esimerkiksi tämä siirtymäsammutustekniikka, palo-osastointia, sitten meillä on myös monenlaisia muita tulipaloja, kuten esimerkiksi siilo- ja aumopalot, vahtosammutus, oma tämmöinen aihealueensa, niin kuin tietysti metsäpalot. Ja taas kohdetutustumiskäyntiä eri teemalla sekä sitten kyseisiä näitä muita teemoja, niihin liittyviä harjoituksia. Siitä taas seuraava kysymys aukeaa tuosta. Noin, ja sinne myös chattiin laitoin linkin, mistä pääsee tietokoneella suoraan. Ja muutamia vastauksia sieltä alkoi jo tulla, mutta odotellaan vielä hetkessä, kun haluaa QR-koodin klikata. Ja tosiaan kysymyshän liittyy tähän osaamiseen, niin kuin, että miten pelastuslaitos on määrittänyt osaamiselle tavoitetasoa, että onko se 2 vaihtoehtoa, että se mitä SMN-ohje määrittää tosiaan velvoittaa niin kuin minimitasona, onko se vai onko se korkeampi? Jees, ja sen verran vastauksia, jotta mä täältä jaan näytön. Aika monella mennään minimille. Sitä minä vähän voi sanoa, että pelkäsinkin, mutta hei, mahtavaa, sieltä 2 lähtikin nousuun. Kuitenkin. Okei. Hyvä. Lopetan. Eikä siinä vielä kaikki. Kato sitten seuraava kyssäri heti perään.
Ollaanko me sinne lopuksi jutusta? Joo, mä just, että No niin, kerkisit sä vielä joo. laittaa sitä. Ei. Joo, se on tuolla on linkki ja jos siihen sen QR-koodi, se on varmaan sun takana se QR-koodi jakaa. Ai Ja niin joo. laitan täältä näytön tuolta noin lopuksi. Niin, no mä itsekin tajusin, että mä olisin voinut vaikka vasta lopuksikin oikeasti lopuksi sen niin kuin näyttää, tai kysyä, mutta nyt vähän jo itse innostui etukäteen. Ei se haittaa. Mä otan tuossa tämän jälkeen vielä itse sen kurssin koulumaalista esille ja näytän sitä kurssia hiukkasen. No 5 sekuntia ja sen jälkeen otetaan näyttö täältä No niin. kiinni, niin klikatkaapa QR-koodia, jotka sen sitä haluaa. Noin, ja sitten vaihtuu täältä niin muutamia. Katsotaanpa tuolta, että montako 4 vastausta on kyllä. Mm. Niin, toki tässäkin lähemmäs 100 seuraa, että niin kuin, siis silleen, että tästä tietysti voidaan tehdä semmoinen johtopäätös, että ehkäpä se näin sitten isossa kuvassa on niin kuin prosentuaalisestikin suurin piirtein. Kyllä. Ja ehkä tässä voisi ajatella myös, että siinä voi olla, että ei vielä, mutta aikoo hyödyntää aika uusia juttuja. Mutta mäpäs teen niin, että mä otan sitten täältä taas näytön. Nyt pitäisi näkyykin sitten sammutustekniikkakurssi. Jep. Joo, eli koulumaalissa ollaan ja siis tämä sammutustekniikkakurssi 2024 tällä nimellä löytyy kaikilta pelastuslaitoksilta ja se on siellä sopimushenkilöstökoulutuskategoriassa ja sitten sinne sitä avainta, niin jos teillä ei ole sinne kurssille pääsyä, niin kysykää siltä oman alueen pääkäyttäjältä, millä avaimella sinne pääsisi ja voisi hyödyntää sitä kurssin oppimateriaalia sitten siinä omassa harjoitus- ja koulutustoiminnassa. Ja niin kuin sanoin, niin tämähän on siis sopimushenkilöstön kurssi, mutta täältä löytyy niin kuin asioita, joita niin kuin, kannattaa hyödyntää myös. Näen, että on täysin hyödynnettävissä myös ammattihenkilöstön koulutuksessa. Ja tässä nyt on aika paljon näitä osioita, mutta mäpäs otan täältä tämän kurssiohjelman itse asiassa tosta. Niin tämän kautta saatte vähän käsitystä, mitä kaikkea täällä nyt on. Eli täällä nämä OT:t on niin sanotusti näitä luentoja. Ja täällä on siis nimenomaan tähän sammutustoimintaan ohjaavia säädöksiä, vaaroja, altistumiseen liittyvää asiaa. Sitten on tästä suihkuputken käytöstä sammutustekniikoissa hyvin samankaltaisia asioita, mitä tässä webinaarisarjassakin on tullut itse esitetty. Mutta sitten täällä on myös esimerkiksi pistosuihkusammutustekniikka on ihan oma tunnin mittainen luento, samaten käsisammuttimiin, alkusammutustiedusteluun, valmis luentopohja. Sitten täällä on näitä harjoitussuunnitelmia. Itse asiassa täällä olin päässyt hyödyntämään Pasi Paloluoman luentoja jo aikaisemmin, eli sammutustaktiikkaan ja palontutkintaan liittyen, mitä hän on tässä webinaarisarjassakin sitten luennoinut vielä kattavammin, mutta hän oli myös meillä tässä ensimmäisellä pilottikurssilla luennoimassa näitä asioita jo aikanaan. Sitten täällä on niin kuin tämmöistä ihan perustietoa siis rakennettuun paloturvallisuuteen. Ja tässä ehkä tämä aluemäärittely, mikä uusi ohje nyt velvoittaa, niin tästä on tämä
tätäkin kävin webinaarisarjassa silloin siihen tiedusteluun liittyen. Mutta sitten täällä on esimerkiksi tämä liikennevälinepalon sammuttaminen, litium-ioniakkupaloista ihan omansa, sähköautopalon sammuttamista omansa, savun hallinnasta ja vaahtosammutuksesta ja näin. Että mielenkiintoista todeta, että moni asia toki on tässä webinaarisarjassakin jo tullut niin kuin esiin. Ja varmaan vielä sitten muistaakseni, oliko Hassisen Markolla varmaan, eikös jo olekin vielä esitys tulossa? Joo, viikon päästä taitaa olla. Noniin, joo, ja Markohan keskittyy... 2 viikon päästä, 17. päivä, joo kyllä. Joo, ja Markohan siinä keskittyy nimenomaan varmaan siihen omaan tutkimusjulkaisuun näihin sähköautopaloihin ja sähkön niin kuin näihin akkuvarastojen sammutustaktiikoihin ja tekniikoihin. Mutta otetaanpas täältä, siis löytyy, katsotaan esimerkiksi tuosta, täällä on esimerkiksi nyt vaikka näistä litium-ioniakkupaloista löytyy siis valmis luentopohja, nyt se lataa sitä, kun se on epäselvä vielä. Noin. Niin täällä on ihan siis tämmöistä perustietoa. Mä oon pyrkinyt siihen, että tähänkin asiaan kun löytyy tosi paljon tällä hetkellä niin kuin tietoa, mutta saada se tieto semmoiseen niin kuin sammuttajalle, niin sanotusti palomiehelle ystävälliseen muotoon, että siinä on se oleellinen asia, mitä siitä asiasta tarvii tietää. Niin tämänkin tekeminen itselle, kun tätä on laatinut, niin tämä on vienyt, voi sanoa, että siis kymmeniä tunteja tähän sähköautopaloon ja näihin asioihin niin kuin perehtyminen, koska tähän löytyy niin kuin tosi paljon nyt ihan Suomestakin materiaalia. Palopäällystöliitolla on ollut se oma hankkeensa sähköautopalon sammuttamiseen liittyen myös tämän Pelastusopiston hankkeen lisäksi ja tästä on tehty hyviä opinnäytetöitä ja sitten aina näihin luentoihin mä oon linkittänyt, esimerkiksi tässäkin on näitä Pelastusopistolla tehtyjä tosi havainnollistavia niin kuin videoja näihin mitä noissa aikaisemmissa hankkeissa on tehty akkupaloihin niin kuin liittyviä tutkimusasioita ja sitten niitä on tehty näitä videoita niin erittäin hyviä ja sitten mä oon pyrkinyt aina vähän, että mistä saa vielä lisätietoa, että mitä eri lähteitä tosiaan on näissä käytetty. Esimerkiksi tässä nyt on tämä Hassisen Markon tutkimusjulkaisu, josta Marko tulee itse tarkemmin puhumaan ja tässä on Tarmo Helanderin tekemä opinnäytetyö, samaten Joonatan Suosalon opinnäytetyö ja sitten Hassisen Markon luentodioja ja tukeisia juttuja ja sitten vielä muuta litium-ioni-akkuihin liittyvää lähdettä. Niin esimerkiksi tämän tyyppinen löytyy ja sitten yksi, mitä itsekin olen niin kuin käyttänyt useampaankin kertaan niin kuin tämmöisessä, miten se nyt henti tyhjäksi? No niin, eli käyttänyt niin kuin tämmöisessä täydennys- tai niin sanotusti sisäisessä pelastuslaitoksen sisäisessä koulutuksessa, niin tämä savuhallintaan liittyvä osuus, että mä oon halunnut nyt savutuulituksen sijasta käyttää termiä savunhallinta, joka on kokonaisvaltaisempi käsite, että mitä kaikkea se sisältää ja ihan tässä lähtenyt tämä, että mikä on savua, koska välillä menee nämäkin vähän niin kuin terminologisesti, että puhutaanko me nyt palokaasuista, savukaasuista, mistä, että mikä on savu ja mitä se sisältää ja sitten samaten näitä, että mikä on nollaraja ja sitten se savuraja, ihan tämmöisiä perusasioita ja savuhallinnan merkitystä ja mitä siinä, niin kuin, että se on savun poistoa, savutuuletusta, mutta myös savun rajaamista. Että meillä on siis pelkästään ovien kiinni laittamisella pystytään rajaamaan sitä savun leviämistä. Sitten on myös näitä savuverhoja ja tietenkin tämä tilojen ylipaineistaminen. Ja sitten samaten on näitä, että tämä kokonaisuus kietoutuu yhteen, että on tosiaan nämä sammutustuuletustekniikatkin ja sitten tätä rakenteellista puolta ja havainnekuvia löytyy täältä, että miten niin kuin, itse on näihin niin kuin
tämän tyyppisiin kuviin tykästynyt niin sanotusti, että tämmöisillä se kun valokuvasta, niin tämmöinen piirroskuva on niin kuin kouluttajalle semmoinen, millä pystytään asia helpommin esittää, että esimerkiksi ylipaineistamisesta, että no tälle puolelle tätä seinää niin muodostuu tämä ylipaine ja se estää sen savun ja palon leviämisen sitten tänne ylipaineistetulle puolelle. Ja samalla sitten näitä ejektorivirtauksia ja tuulettimen etäisyyksiä ja näissäkin, että meillä on niin kuin ollut se peruskäsitys, että esimerkiksi savutuulettimen sijainti tulee olla noin niin kuin itselle muistan, että aikanaan opetettiin, että esimerkiksi oviaukosta jos tuuletetaan, niin se on se, että ovi kaatus näin pam, niin se on se 2 metriä. Okei, no sitten kun perehtyykin vähän siihen kalustoon, mitä on tällä hetkellä, niin esimerkiksi kyseinen muistaakseni tämä, äkkiseltä sanoisin, että on Leaderin PatFun akkukäyttöinen tuuletin, niin ilmoittaakin, että tuuletusetäisyys voi olla 2-5 metriä. Ja se kartio, se, että minkämoinen se tuuletuskeila on, niin se on niin kuin valmistaja sen optimoinutkin niin, että se ei lähdekään hirmu isolla kulmalla, vaan lähtee niin kuin, sitten kapeampana, että se voidaan laittaakin kauemmas, jolloin siitä pystytään kulkemaan siitä kätevämmin siitä oviaukosta. Samaten ihan näitä peruskerrostalon juttuja ja sitten tätä alipaineellista ja suihkuputkisavutuuletusta ja tämmöisiä asioita. Mutta hei, tätähän nyt voisi esitellä vielä vaikka kuinka kauan, mutta kello juoksee ja jos loppuun varataan vähän aikaa kysymyksillekin, niin mä katson parhaimmaksi, että mä lopetan nyt. Alright. Kiitoksia Ville ja nyt meillä on sitten hetki aikaa kommenteille ja kysymyksille. Kättä nostamalla pystyyn jaan täältä puheenvuoroja. Katson täältä chatin puolelta. Kurssia on käyty ja suositellaan. Sitten täällä oli joku kysymys vielä. Tarviiko siellä kurssilla kantaa pulloa? Ja tämä meni varmaan Villelle tämä kysymys. On ollut olkapää vähän vialla, niin onko tässä painelmalaitteet käytössä, kun siellä kurssilla ollaan? Niin, kyllähän se tuossa esityksessä toi jo esille, eli työturvallisuus on yksi kurssin teema ja toimintakyvyn osalta täytyy olla riittävä terveys- ja toimintakyky, että kykenee käyttää painemahengityslaitetta. Se siinä on vaatimuksena ja kurssilla käytetään painemahengityslaitetta hengityssuojaimena. Kyllä. Joo, ja sitten kysytään, että mikä on isossa kuvassa kyseisen kurssin järjestämisen tilanne hyvinvointialueiden rahoituskehyksessä? Osaakohan meille täällä joku vastata tällaisen kysymyksen? No se varmaan Keijo postiin menee, jos haluaa Etelä-Pohjanmaan osalta vastata, mutta mun mielestä toi on semmoinen kysymys, joka on jokaisen niin kuin pelastuslaitoksen ja hyvinvointialueen itsensä määriteltävä ja vastattava, että eihän siihen niin kuin pelastusopiston näkökulmasta pystytä vastaamaan. Joo, kyllä meillä ainakin järjestetään ja se on varmaan, talous on tiukkaa joka HVA:lla, mutta luulisi nyt, että ei nyt ensimmäisenä koulutuksista aleta niitä vähentämään. Kyllä. Omaa laitokseen yhteys, niin sieltä varmaan selkenee parhaiten. Joo. Sitten on semmoinen kysymys, kun tässä on paljon uusia laitteita ja muuta, niin miten tehdään hyviä laitehankintoja ja pääseekö ne jotenkin vertailemaan jossain ja muuta? Onko hyviä vinkkejä vaikuttavien ja hyvien uusien sammutuslaitteiden hankintaa, monikäyttöisiä ja mihin ne roposet kannattaa sijoittaa? No jos mä ensin vastaan. Kannattaa mennä opiston kurssille. Niin kannattaa mennä opiston kurssille, niin näkee miten ne toimii, mutta sanotaan näin, että mitä näissä webinaarissa nyt on esitetty näitä, niin nämä on semmoisia laitteita, mitä me on niin käytetty ja on todettu hyviksi ja ei me muuten näitä tässä niin esiteltäisi, että meillä on hyvä harjoitusalue ja meillä opistolla on talonpolttoja, tapahtuu vuosittain paljon ja Keijollakin on niin todella paljon kokemusta siitä, niin noi on hyviä laitteita siellä ja sitten nämä niin UHPS, painevahto ja Cobra-sammutin leikkuri, niin se on sitten vähän, että mihin toimintaympäristöön niitä sitten laittaa, niin sitten pitäisi miettiä sitä, että mitä niillä voi sammuttaa ja miten ne toimii ja mihin
autoon tai laitteeseen ne meinaa integroida sitten, niin sitä kautta sitten kannattaa niin miettiä, koska hyvin paljon on aina näissä kärkiyksiköissä varsinkin ne miettii sitä, että minkä sammutuslaitteen ne niin laittaa siihen, niin se on vähän niin semmoinen juttu, että täytyy pikkusen paneutua siihen, että mitä halutaan sitten. Mutta Keijolla on varmaan käytännön kokemusta nyt näistä, että mitä haluatko suositella jotakin erityisesti? Olet jo vähän suositellutkin kyllä tässä. Joo, mun mielestä niin kuin kaikki, mitä te käytte noilla kursseillakin ja mitä tässä on ollut, niin mun mielestä ne on kaikki hyviä sillä lailla, että me tietenkin laitoksena, meillä on nyt seuraavana, että meillä tulee säiliösammutusautoihin 2, niin tulee kafsit, eli sitä kautta niin kuin laajennetaan sitä, ja ne sillä lailla meillä sijoitetaan Seinäjoelle ja Lapualle, eli missä on päätoimisia, niin että siellä on ainakin sitten se osaaminen aina, toki Lapualla siinä on sopimuspalomiehet mukana, mutta on niin kuin päätoimiset käyttäjinä, mutta en mä nyt sillä lailla, että kaikki nuo välineet on hyviä, niitä vaan pitää tietää sitten missä vaiheessa niitä käytetään. Että Kyllä. ostaa kaikkia, niin juuri näin. Onko kenelläkään kysymyksiä tässä vaiheessa? Yhtään kättä ei ole noussut pystyyn, että chatin kysymykset ollaan suurin piirtein käyty läpi. Vielä ehtii kysymään. Sikäli mikäli. No niin, sieltähän käsi nousi. Perttu, ole hyvä. No terve vaan. Pakko ottaa puheeksi itsekin mietin tähän, kun kysyttiin tästä sammutustekniikan kurssin hyödyllisyydestä, niin onko liikaa opiskelua ja onko liikaa vaatimuksia. Mä luulen, että se aika monella painaa se ajatus, että palokuntasopimuksessa maksetaan hyvin paljon painottuen siihen savusukelluskykyyn, ja siinä pitää niin kuin muutoksia tapahtua siinä, että se on palkitsevaa sekin, että on sitten muutakin suorituskykyä kuin sitä savusukelluskykyä, ja myös niin kuin palokunnan sisäisesti niin kuin se ajatus pitää muuttua, että tässä on just keskellä sitä murrosta, pitäisi niin kuin oppia näkemään näitä hyötyjä siitä, että asiat voi tehdä jollakin muullakin tavalla kuin niillä niin kuin kaikkein hikisimmillä sankarihommilla. Joo, itse voisin sanoa tuohon, että tämä on justiin näin, kun sä sanot, että joku muutos pitäisi tulla. Että mä itse niin olen ollut tämmöinen savusukelluksen kova kannattaja ja on 90-luvulla opettanut täällä pelkästään savusukeltamista täällä pelastusopistolla ja on vannonut niin tuon pienpisarasammutuksen nimeen. 89 vuonna tuli ja Ruotsista ja sitä opiskeltiin ja se oli ainut oikea. Ja on käyty muualla maailmassa katsomassa ja sitten ihmetelty, että miksi ne ei osaa sammuttaa, miksi ne ei käytä tätä meidän sammutustekniikkaa. Niin jotenkin tuntuu vähän niin kuin nyt sitten, että olisiko voinut jopa aikaisemmin miettiä näitä uusia sammutustekniikoita ja näitä, jos mietitään ihan oikeasti, jos katsotte noita Keijon videoita tuossa niin noissa tilanteissa, jos se kaveri sinne sisälle menee, niin onhan se niin suurta typeryyttä suoraan sanottuna mennä sinne pätsiin niin altistumaan, jos sen pystyy jollakin muualla tavalla tekemään. Et jollakin tavalla se savusukeltamisen sammuttamisen status pitäisi jollakin tavalla muuttaa, että se ei ole synonyymi sille rakennusparon sammuttamiselle se savusukeltaminen. Mä itse niin miettisin sitä, että jos on toimintakykyä ja kelpoisuutta mennä sinne sisälle, niin siitä huolimatta mitä järkeä sinne on mennä, jos se voi tehdä toisin. Ja se ei tarkoita sitä, että kun ei pysty menemään sinne, että se pitää niin kääntää jotenkin. Että toivottavasti toi asia muuttuu. Ja tuo sammutustekniikkakurssi, niin se mun mielestä se on, niin kuin, voisin sanoa, että niin tämmöinen tietopohjallisesti ja taitopohjallisesti niin monipuolisempi kuin savusukelluskurssi. Voisin näin itse sanoa näin, että painopistettä kyllä sille kannattaisi niin panna ihan joka paikassa ja muuttaa sitä ajatusmallia. Että toivottavasti olen puhunut. Kiitos. Hyvä kommentti ja kysymys. Ja tuleeko vielä Villellä tai Keijolla lisättävää tähän? No, voisi sen verran jatkaa, että siis siinä oli mun mielestä erittäin hyvä nosto toi kysyjältä ja hyvin kerrottu, ja Ismahan siihen vastasi erittäin hyvin, ja itse on ihan samalla linjoilla. Itsehän on myöskin niin kuin savusukelluksen vankka kannattaja ollut pitkään ja asiaan aika paljon paneutunut, mutta se on just näin, että olemme murroksessa ja varmaan kentällä nähdään edelleen, että se savusukellus on vähän niin kuin se tavoiteltava asia.
Se nähdään liian niin kuin monessa niin kuin semmoisena mittarina, niin kuin tässäkin viitattiin palokuntasopimuksiin, mutta tosiasiassa tämä sammutustekniikkakurssi on just niin kuin, se on nyt tätä hetkeä ja se on huomattavasti niin kuin antaa monipuolisemmat osaamiskyvyt toimia ja turvallisemmin. Ja niin kuin ohje edellyttää, ohjeessahan on maininta, että täytyy pyrkiä aina sammuttamaan, niin kuin, jos on mahdollista, niin vähemmän altistavilla menetelmillä. Mutta ei pidä myöskään unohtaa savusukellusta. Savusukelluskyky tarjoaa valmiutta meille pelastushenkilöstölle siinä, että me kykenemme semmoisissa tilanteissa pelastustoimenpiteisiin, kun sitä tarvitaan. Joo, vähän samaten mitä Ville tuossa, eli nyt tämä uusi ohjekin tavallaan pistää meidät miettimään niin, että jos ei ole pelastettavaa, niin se pitää aloittaa ikään kuin vaihtoehtoisella ulkoapäin, mikä on vähemmän altistava, ja se on äärimmäisen hyvä. Luulen, että niin nämä webinaarit ovat olleet aivan todella hyviä tässä jalkauttamisessa. Mä luulen, että tämä nyt aika hyvin lähtee tästä tämä jalkautus käyntiin, mutta vaatii se työtä ja kertausta. Ja tiedän, että Suomessa on nyt näitä PPK-sopimuksia päivitetty ja mitä mallia nyt itselläkin on käytössä, kun meillä on muutaman osalta niin päivitys menossa, niin niissä on nimenomaan tällaisia, minkälaisia kykyjä ne pystyy VPK ja nämä tuottamaan, niin niistä ne saa rahaa. Eli tavallaan miten ne on itse aktiivisia, niin ne pystyy sillä saamaan sitä sopimukseen sitä rahaa. Ja mun mielestä se on niin kuin semmoinen kannustava ja oikeanmallinen, että siellä ei korostu mikään liikaa. Jes, hyvä. Kiitoksia. Juuri näin. Eli sitten kun sopimuksia uusitaan ja päivitellään, niin kannattaa myös niin omasta puolesta kaikilla pitää puolet siinä, että näitä uusia juttuja otetaan sisään sopimuksiin. Hyvä, meillä alkaa olla aika käytettynä tässä.